Taas on viikko vierähtänyt, uuden jäähyboksin aika. Jäähyboksin jakso numero 14. Tänään puhutaan koripallosta. Vieraanamme on korisliiga-legenda, voisiko sanoa näin. Kaksinkertainen Suomen mestari, 2 hopeamitalia, 2 pronssimitalia, 4-kertainen Suomen Cupin voittaja. Yhden kerran myös tullut hopeaa sieltä, Pasi Riihelä. Tervetuloa. Kiitoksia. Pitkä ura takana päin ja oma urasi siis päättyi 2012, muistako oikein? Taisi olla joo. Siitäkin on aikaa. Sitäkin piti muistella. Kyllä, kyllä. Mutta pitkä ura teit siis suomalaisessa koripallossa. Kaikki sai alkunsa Nokialta, eikö siellä veljesi Tomin kanssa vai Tonin kanssa? Timo. Timo, kato. Timo, tämä ei hyvin meikäläinen muistaa. Timon kanssa aloititte koripallouran. Mitä muistoja toista ajoista? Tai Timo taisi olla aika vauvelivia, kun minä aloitin. Niin teillä on 6 vuotta ikäeroa. Joo, suurin piirtein. Minkälaisia muistoja Kankaantaan kisasta? No, sinänsä aika hienoja muistoja, että nuoruus meni siellä, että pelasi koripalloa sekä jalkapalloa aika paljon, että jalkapallo Nokian Pyryssä ja koripalloa sitten Kankaantaan kisassa, ja se oli vähän semmoista toi, kun oli nuori, niin sinne jalkapallot meni aina, pystyi itse harrastamaan, kun ne oli niin kuin lähietäisyydellä, ja sitten koripallo oli sitä, ei kaukana, mutta kuitenkin 1-5 kilometriä, että piti aina sitten jonkun viedä. Niin. Vierää siinä naapurikaveri, että kukaan ei pelannutkaan, että se oli vanhempien vastuulla sitä aina kuskata, ja kyllä sieltä aika semmoisia muistikuvia ainakin, että itku silmässä on tultu monesti pois, että nyt tämä lopetetaan tämä homma, että ei ole kivaa ollenkaan. Että. Mutta kyllä sen sanoin, että siinä enemmän siinä sitten, kun kasvettiin vähän isommaksi kuin 3-14-vuotiaaksi, niin alkoi vähän niin kuin tulee lihaksia ja kasvaa pituutta ja tämmöistä, niin pärjäs vähän paremmin siinä koripallossakin. Sitten se alkoi kiinnostaa oikeasti niin kuin enemmän. Tuliko sinulle sellainen, niin kuin, että yhdessä vuodessa tuli hirveä pituus pyrähdys siinä? Vai no joo, silleen vuosi puolitoista taisi tulla 20 senttiä. Et se oli ihan hirveästi. No se on. Varsinkin muistelee sitä omaa joukkuetta. Tietysti pituuskasvu tulee aina niin eri aikoihin. Kyllä. Ja pojilla tietysti myöhemmin joku tytöillä. Mutta itsellä tosiaan, olisiko se joku 13-15-vuotiaana tuli se isoin pituuskasvu. Ja siitä sitten oli oikeasti vaikea jatkaakin sitä, koska se vaikeutti liikkumista ja kaikkea. Niin. Mutta kun koordinaation sai kohdalleen ja kaikki muut, niin kyllä se sitä pikkuhiljaa huomasi, että sä pärjäät paljon paremmin. Joo. Koska pituus on kuitenkin iso niin kuin etu. No kyllähän se tietysti koripallossa jonkunnäköistä etua antaa, jos on pituutta. Mutta siinä varmaan sitten, jos tuli 1,5 vuodessa 20 senttiä, niin siinä sai niin kuin vanhemmat olla koko ajan ostaa uutta vaatetta. Niin mä en muista hirveästi, mutta varmaan kenkiä on mennyt aika monta ainakin, koska ne on kasvanut siellä suhteessa jalkakin. Että, kyllä. Siis muistan sitäkin, kaverikin kyllä kasvoi. Mm. Mutta niin kuin jotenkin ainakin oma kasvu niin kuin muistuu kaikilla mieleen parhaiten. Että ehkä tuli vielä niin kuin vähän yllättäen, kun vanhemmat ei ole kovin pitkiä. Että. Joo. Mutta pelasit futista. Sanoit, että siis Nokiankin kun jakaa se joki siellä, niin toisella puolella pelattiin ikään kuin futista ja toisella siis korjataan. No silleen se suurimmaksi osaksi oli keskitytty. Että vaikka keskurheilukenttä, pääkenttä oli siellä koripallopuolella ja siellä oli paljon jalkapalloharrastajia, mutta sitten taas niin kuin sillä Koskenmäen puolella, missä itse asuin, niin siellä oli sitten oma niin kuin semmoinen tosi kova jalkapallopiiri, vaikka samaa seuraa oltiinkin, ja siellä oli hyvät harrastemahdollisuudet ja kaikki oli kävelypyörämatkan päässä. Mm. Ja kyllähän se usein siihen niin kuin menee, mitä ainakin siihen aikaan vielä, kun ei ollut niin paljon vaihtoehtoja, niin mitä kaverit tekee, niin sä oot siitä mukana kuitenkin. Kyllä. Sillähän se vaikuttaa edelleenkin nykypäivänä monesti, että mikä on se, sillä tavalla se hyvä kaveriporukka. Joo, ja siitä on varmaan itsellekin tämä joukkueurheilu tullut, koska on aina tykännyt olla siinä porukassa. Niin.
Niin. Ja tota, se on niin kuin, siellä saa sen tukea ja sitten pystyy vähän vertaamaan, että missä muut menee. Yksi urheilu on todella, todella haastava monessa suhteessa. Koetit se millään, tai mitään yksilöurheilulajia silloin nuorempana? En tainnut kokeilla, kyllä. Ihan siis, ehkä jotain kertakokeiluita, niin, mutta niin, ei niin yhtään. Aika huomaa, että semmoinen kaverit vietä vähän oli itsekin, niin. Että tosi niin kuin mukana meni. Kyllä, kyllä. Mutta käytännössä siis, sanoit, että 14-vuotiaana sitten oikeastaan omaksi lajiksi tulisi koripallo. No joo, joo, se taisi olla siinä melkein sitten, kun tuli mopoikät ja tämmöiset, että niin. Pääsi itsekin kulkemaan paremmin, niin kyllä se jalkapallo pikkuhiljaa siinä niin kuin sitten hävisi. Niin. Ei siinä ollut, kun koripallo vei, se vie jo niin paljon aikaa, niinpä. Vaikka se on kaksi talvia kesälaji. Niin. Että kyllähän sitä harrastukseen pystyy pelaamaan, mutta ei sillä lailla, niin kuin, että oikeasti joka ilta ja sitten joka viikonloppu pelit. Ja, kyllä. Että kyllä se niin kuin, koripallo vaan vei sitten. Ja meillä tuli silloin joku uusi valmentaja, taisi olla Virosta siihen valmentaja. Ja se jotenkin otti mut niin kuin siipiinsä siinä, että halusi niin kuin ihan selvästi kehittää. Joo. Ja huomasi, että itse kehittynyt. Kyllä se niin kuin pienen pojan mielistä niin. Alkaa, niin kuin, tai nuoren pojan mieli alkaa niin kuin kirkastua, että nyt joku oikeasti kyllä. Katsoo sun perään ja nyt kyllä. Mennään kovaa eteenpäin. Edustit siis, voi sanoa, että pientä seuraa Kankea, niin sanotusti lyhennettynä silloin. Mitä sarjaa te pelasitte aluksi silloin, kun siirryit? Siis siellä junnuissa? Edustusjoukko. Missä vaiheessa siirryit edustusjoukkoon sitten? Se taisi olla siinä. Koska Kankihan pelasi myös. Niin, me pelattiin. Edaria. Joo, se oli siis tuota joo, mutta ykkösdivarissahan ne pelasi pitkään. Joo. Ja siihen itsekin lähdin mukaan sitten, että meillä oli, taisi olla A-junioreissa yksi vuosi vaan, ja sitten siitä jo joku alkoi lopettelemaan kautta, sitten osa siirtyi siihen edustuksen rinkiin. Ja sen kyllä mä muistan, sen yhden vuoden mä istuin pelkästään penkillä, en pelannut minuuttiakaan edustuksen kanssa. Mutta sitten seuraava vuonna mut valittiin jo divarin parhaaksi. Että niinku, se kehitys tapahtui tosi kovasti. Ja siinä ei siis, kyllä se oma kovuus on tullut sieltä ihan sieltä nuoruusvuodesta. Mä muistan edelleen semmosia, niinku se sinä vuonna kun en pelannut, että siellä oli Lähteenmäen Karikin ja Setälän Harri. Se on siellä isoja, kaksimetrisiä, tuplaten mun levysiä ja liikkuvia jätkiä. Ja ne siis tämmönen 65-70 kiloinen poika siellä yrittää niin. Hyppiä niitä, joko ne heiluttaa kättä vaan ja sä lennät sinne puolapuihin keräilemaan itseäsi. Niinpä. Ja peli vaan jatkuu. Ei siinä niinku, niin. Sä sinne jäät sitten ihmettelemään aikaa, että joko sä lähdet kotiin tai sitten sä menet vaan takaisin ja yrität antaa takaisin. Eli seuraavana aamulla lähdet vaan kuntosalille vaan lisää. Niin. Lisä hakki niin. Kroppaa voimaa. Joo, että kyllä se niinku, ehkä nykypäivässä katsotaan vähän pahalla, että on kovuutta, mutta jostain se pitää kuitenkin löytää. Että se tulee jossain vaiheessa eteen kuitenkin noissa fyysisissä kyllä. Peleissä, missä on kontaktilajia on, ja on. Mennään kovaa. Siinä ei sitä voi estää, eikä se aina sitten se kuitenkaan, vaikka se tuomari viheltäisi virheen sulle, niin mitä se auttaa, jos se valmistautuu. Niinpä. Eikä siis tietysti koripallo on siinä hyvin raaka laji siinä, varsinkin jossain korinalla. Ei sinun mitään toivoa puolustaa, jos se on, vaikka sinulla olisi 2 metriä pituutta, jos se on sellainen kukkakeppi, kun niin. Siihen tulee joku samanpituinen kaveri, millä on hartioita, niin sehän vaan siirtää sinut sivuun ja kyllä. Kyllä se, se on sen oman massan käyttäminen on tosi, se on oma taito myös siinäkin. No, kyllä se, mitä tässä nyt ollaan 3 vuotta kuvailtu siis korisliigaa, niin kyllähän sieltä ammattilaiset erottuu siellä korien alla hyvin selkeästi, ketkä osaa käyttää sitä omaa kroppaa kyllä. Hyväksi. Siinä ei kummosta liikettä tarvitse tehdä, kun se on pienestä kiinni. Se on tosi pienestä. Että pystyt just huijaa se vastustajan, tai kuinka vaan nyt teekin. Tai saatikka, jos mennään tietysti johonkin NBA:hin, kun tuolta katsoo noita huippuja, niin kyllä siellä. Puhutaan NBA:stä vähän myöhemmin, mutta siis eli Kanki nousi SM-sarjaa ja Riihelä valittiin vuoden divaripelaajaksi kaudella 94-95. Joo. Ja te
Sari nousi ja te sijoititte kaudella 95-96 SM-sarjassa neljänneksi. Mitä muistoja tuosta ekasta SM-sarjan kaudesta? Se oli yksi niin kuin oikeasti semmoinen ikimuistoinen vuosi. Meillä oli nuoria jätkiä ja muitakin kumpulaisia, Jussi, joka pelasi Lappeenrannan Amikassa myös. Ja muutama muukin, joka oli sieltä Nokian juntupolkuja tullut siihen. Ja sitten kaikki nämä vanhat pelaajat, jotka niin kuin on pelannut divaria aikanaan, niin pääsi mestaruussarjaan. Ja me oltiin siis, se jotenkin se Nokia-yhteisö oli semmoinen tosi niin kuin perhettä, että et sä kasvoit siihen sitten, kun sä pääsit tarpeeksi sisälle, että jos sä näytit taitos niin. Siellä tuli sitä arvostusta, niin sitten se pelattiin tosi hyvin yhteen. Ja siihen aikaan tietysti harjoituksesta tai harjoittelusta ei tiedetty niin paljon, niin me keskityttiin niin pelaamiseen, niin harjoituksissakin, niin. Ihan siis oikeasti. Ja sitä kautta tuli se pelitatsikin. Usein meillä oli harjoitukset paljon kovempia, mitä pelit oli. Sen takia mä uskon, että me niinku yllätettiin moni joukkue silloin ja menestyttiin. Ja Nokiahan sekosi todella. Meillähän oli Helsingin Namikaa vastaan muistaakseni se puolivälierä. Joo. Ja me voitettiin ne siellä Helsingissä ja siellä taisi olla 3 pussillista niin kuin nokialaisia heittelee kaikkia partateriä, mitä nyt sinne näitä uimaleluja heitellään kentällä, kun toi lähtee kesälomalle. Kaikki mahdollinen, mitä löytyy taskusta. Mutta se oli kyllä, mä uskon, että tosi moni nokialainen muistaa sen kyllä. Sen. Joo. Sitten meillä ei ollut mitään jakoa enää siinä seuraavassa sarjassa, että joo, kyllä me oltiin niin kuin, me saatiin sillä se oma voitto. Se oli vähän kuin mestaruus, kun oli. Kyllä. Ja sitten nousi ja joukkoja. Se aina, jos pääsee, jo se, että pääsee playoffeihin, niin on saanut. Pudotuspeleihin on tietysti saavutus sekin. On. Mutta sitten tietysti oli ikävä sitten, että taloudellisesti aika kova loppu. Sitähän sitten itsekin vaihdoin maisemaa. Mutta siis tämän kauden päätteeksi sinut valittiin siis vuoden tulokkaaksi, joo, kun Kangin kanssa nousitte tuonne SM-sarjaan. Ja sen jälkeen lähdit siis suorittamaan varusmiespalvelusta. Ei, mä suoritin sitä samalla. Samalla, okei. Okay. Silloin jo sillä divarikaudella. Sillä divarikaudella, okei. Okay. Lahdessa. Joo. Urheilujoukot. Okei. Okay. Taisi olla 40 vai 45 000 kilometriä ajettu Lahti-Nokian väliä 11 kuukauden aikana. Niin. Autossa oli jokunen kilometri vietetty siis. Kyllä. Oliko sillä urheilujoukossa ketään tunnettuja nimiä muista lajeista? No, Jussihan oli kans Markkanen. Niin. Oli samaan aikaan mun kanssa siellä. Ja siis olihan siellä sitten, Niemisen Tonihan tuli sinne talviurheilulajiin. Joo. Ja oli siis paljon oli, siis Lappeenrannassa täällä oli toi Arttu Rossi oli lentopallo. Joo. Ja nyt kun alkaa muistelemaan, siis meitä oli siis tosi paljon porukkaa. Joo. Mäkelän Roope, Haakanan Mika oli samaan aikaan siellä koripallo tästä niin kuin lähietäisyydeltä olevia. Ja kyllä se on aina, kun siinä osittain on niin kuin puolet ajasta on vielä kesä- ja talviurheilut yhtä aikaa. Niin. Ongelmaa siinä on se, että ekan kuukauden jälkeen sä ehkä näet jotain, mutta sen jälkeen sä et näe enää ketään. Sen jälkeen, kun siis kirjekurssi on suoritettu, niin sitten porukka leviää. Niin. Se on vaan, jos halutaan antaa se mahdollisuus harjoitella varsinkin joukkueurheilijoille, niin sun pitää olla joukkueen mukana. Kyllähän siellä niin kuin ikäviä asioita sitten aina sitten just näitä väsyneen ajamisia sun muita, mitä on käynyt, että ne on surullisia. Mutta eihän niille voi mitään, että kyllä se itsekin muistaa, että vaikka nyt montaa mettä yötä tai tätä yhteen käteen ne yöt, missä joutuu olemaan, mutta kyllä se niin kuin, kun halu on kova lähteä reenaan ja kehittyä ja sä haluat päästä sinne omaan joukkoon ja sä ajat sinne ja sitten ajat reenaat 2-3 tuntia ja lähdet takaisin. Niin. Joo. Onneksi niitä nyt ei hirveästi ollut, että se on kuitenkin, siellä ymmärretään se, että vaikka ei ole ihan ammattiurheilu silloinkaan ollut, mutta et sä tarvitset levon kautta semmoisen pienen verryttelyaamureenin myös siihen, että ei tarvitse niin jatkuvasti ajaa edestakaisin. Tämän sensaatiomaisen tulokaskauden jälkeen auton nokka otti kohti Kouvolaa, eli siis edustit Kouvoja 2 kautta, 98-99.
96-98. Joo. Joo, se tuli vähän sillä lailla, että osittain pääsin silloin 95 vuonna jo maajoukkueen rinkiin, miesten maajoukkueen rinkiin. En vielä, nehän kävi silloin EM-kisoja pelaamassa, mutta oli vaan siellä harjoitusryhmässä. Et sitä kautta sitten pääsin vähän näyttämään taitojani sielläkin jo. Ja sitten tietysti tuli sitten Toijola Jukalta ja nämä Sydänmaalakan Mikko ja nämä kyselee, että tuossa käymään ja katsotaan, että päästä vähän ehkä. Sitten niillä oli mestaruus alla ja niillä oli puitteet aika hyvät niin, siinä. Niin. Vaikka. Ja kyllä se oli sinänsä, kun alkaa miettiä, niin se oli hyvä valinta. Näki heti nuorena pääsi sinänsä pois tuosta omasta ympäristöstä siitä Nokian Tampere-akselista ja keskittyy vähän enemmän sen korikseen. Tai töitähän mä tein niin kuin puolipäivä hommia, että en ollut vielä ammattilainen siellä. Minkälainen ylipäätänsä silloin 90-luvun lopulla niin Korisliigassa tai oliko se sitten koripallo SM-sarjan nimellä varmaan kulki silloin, niin ylipäätänsä se ammattilaisuusaste, minkälainen se oli? Oliko ylipäätänsä sille, että oliko jenkkipelaajia minkä verran ja oliko ne sitten pääasiassa ammattilaisia ja miten suomalaisia? No niitäkin vekseleltiin aika paljon siinä. Siinä oli yhtä kahta. Ei ollut sellaisia herrasmiessopimuksia. Oli, liitto teki yhden päätöksen, että yksi jenkki saa tulla ja sillä selvä. tai kaksi. Se oli tälleen yhtä tai kahta siinä. Sitten oli nämä maajoukkueen pelaajat pysty pelaamaan. Okay. Muut ei ollut. Muut oli kävi töissä ja sai jotain pieniä korvauksia sitten. Että, tietysti ehkä niin kuin pääkaupunkiseudulla Turku, Tampere, sitten nämä isommat kaupungit ehkä pystyi maksamaan vähän enemmän, mutta silti se oli aika pientä. Joo. Että kyllä se niin kuin itsekin huomasi silloin, kun olihan niitä paikkoja, mihin olisi pystynyt siirtyä muitakin siinä nuorena. Että moni oli tietysti perässä siinä vaiheessa. Mutta ehkä halusi semmoisen määrätyn lailla semmoisen turva, mistä tunsi porukkaa ja tällä. Oliko Jukka Toijala silloin päävalmentajana? Ei, pelasi. Tuntui sillä lailla, että sitten siinä oli vanhemmat mukana, käytiin siellä juttelemassa niin heidän puheenjohtajan kanssa, ja että mihin tämä poika nyt menee tänne, ja asunnot hommattu, ja työpaikka, puolipäivätyötä, sähkötöitä, niin kuin ammattia vastaavaa, ja itse sitä ei miettinyt silloin ollenkaan tällä, että sehän on sulla vaan yksi näkemä, että niin täysillä eteenpäin. Lähdetään vaan koristaa, niin, eikä mitään sähkötöitä. Niin, ja muutenkin sillä lailla, että niin elämä on niin helppo ilman vastuita, että mennään vaan, verrataan, kehitytään ja kyllä menestytään ja kyllä mennään voittamaan seuraava mestaruus, mikä nyt jos ei sitten tullutko niin helpolla, vaikka mä. Mutta siis 96-97 eka kausi siis Kouvoissa, niin silloin SM-hopeeta. Joo. Torpan pojat Helsingissä oli aika, niillä oli jenkkikoutsi ja taisi olla kans 2-3 pelaajaa ulkomailta siihen ja joo, hyvät suomalaiset maajoukkuepelaajat, niin kyllä ne Kari-Pekka Lingat sun muut siellä ja niin legendat. Niin. Kyllä se aina jotain pointteja, mä muistan siinä Kouvolassakin pelattiin yhtä finaalia, niin se Lingankin taisi riistaa kerran ja donkata sen palloa ja tämmöisiä, niin se aina miettii, että itselle se on niin kuin helppoa, mutta niin sitten jos sä oot niin kuin vielä vähän lyhyempi, niin se on aina vähän hankalampaa. Myös seuraava kausi 97-98 päättyy siis SM-hopeaan, eli se oli kaksi kertaa finaalissa turpaan Kouvojen riveissä. Silloin nuorena se ei miettinyt sillä lailla, että niin vanhemmille pelaajille se oli varmaan iso, niin oli voittanut tietysti mestaruuden aikaisempaa, mutta itselle se vaan oli semmoinen yksi tappio muiden niin joukossa siinä vaiheessa. Niin. Se oli hieno voittaa matseja, mutta siitä koko ajan vaan mietti sitä, että ei tämä tähän jää. Niin. Et silloinhan mut valittiin parhaaksi pelaajaksi tällä kaudella 98 vuonna. Katsotaan tästä. Joo, vuoden pelaaja siis 97-98. Kuka se oli silloin finaaleissa tokalla kaudella? Torpan pojat Topol myös. Kahdesti siis Topoa vasta finaaleissa. Katsotaan tästä nopeasti. Tuosta nuoruudesta vielä semmoinen. Kerro vaan. Tai kiva homma, kun, tai mikään kiva välillä sattukin, kun oppikato donkkailee
ja pääsi tulee kasvoa pituutta ja sitten se oli kivaa. Mm. Oikeasti niin kuin, siis, että mä tein välillä harjoituksessa niin kuin ensimmäiset 15-30 minuuttia mä vaan ajoin korille donkkasi. Ihan vaikka ei ollut ketään. Mutta sitten välillä kun ei ollut joustorautaa, niin vaikka niin. Ei ollut painoakaan hirveästi, niin se vaan meni rikki. Oliko viisi niin kuin, levyä on tullut okay. hajotettua. Okay. Yksi ehkä vähän puoli tahalteen, mutta loput vahingossa. Mutta näin se vaan käy. Ei se, et. Sinne on kaupunki joutunut ostamaan aina uusia. Niin. Taasko se pasio tällä rikkonut? Mä muistin siinä Kouvolla yhdessä pre-season matchissa. Me oltiin jossain Valkea, koska mä en muista ketä vastaan, olisiko Pyrintöä vastaan pelattu tai jotain lämmittelyssä. Niin. Kaikki muukin siellä dokkali, ei ollut mun vika, mutta mun kohdalla se jäi tietysti käteen ja sitten lensi niin selälteen siihen. Joo. Ja sälinä vaan tuli päälle. Eihän ne ole teräviä, ne on pieniä palasia niin, ja se menee ihan pieniksi, mutta ei se ole kivaa. No, ei se. Sitten ne lähti hakemaan uutta levyä tai toisesta koulusta puolitoista tuntia. Mutta näiden kahden Kouvolassa vietetyn vuoden jälkeen siis suuntasit ulkomaille. Joo, se ja oli Saksa. Joo. Mikä vei nuoren Pasi Riihilä Saksaa? Se vaiheessa? Tuli kans tuolta maajoukkojen kautta sillä lailla, että siinä oli sillä hetkellä kaikilla suomalaisilla, joka pelasi ulkomailla tai oli pelannut näillä, niin niillä oli Michael Miltz, oli semmoinen pelaaja-agentti. Joo. Niin sillä oli Suomi-kontakti sillä lailla, että sillä oli mökki täällä Suomessa, oikeastaan Saimaalla. Ja se oli niinku helppo ratkaisu. Joo. Soitto sille ja kysyi, että haluatko sä mulle työpaikka. Okay. Ja sitten soitti jo ilman muuta. Tai sanoi, että joku oli sille soittanut jotain tämmöistä. Sitten se alkoi kättiin ja se löysi aika nopeasti. Sitten mä olin sen verran, ehkä en tiedä olisiko siinä vaiheessa voinut vielä miettiä vaihtoehtoja, mutta mä otin sen suurin piirtein ensimmäisen, mikä tuli. Okay. Että lähdetään katsoa. Mutta se oli haasteellinen. Haasteellinen vuosi, että se oli. Joku oli USA Freiburg. Joo, ja se oli ihan sieltä Etelä-Saksasta, ja ne oli just noussut Bundesliga. Eli se oli niiden ensimmäinen Bundesliga-vuosi. Okei. Okay. Ja se ei ollenkaan niin kuin. Tietysti tässä mun päätöstä vaikutti myös se, että Ari Tammivaara meni sinne valmentajaksi. Niin. Mutta siinä oli monta, itsellä oli pieniä loukkaantumisia, siinä vähän tuli, mutta kyllä siinä hyviäkin matseja oli niin kuin alla. Ja meillä oli, mä en ollut tottunut semmoiseen niin kuin Nokialla ja Kouvolassa, meillä oli tosi hienot joukkueperheet, niin kuin, missä me pelattiin. Niinpä. Niin siellä oli niin kuin kaksi ryhmää. Oli semmoinen saksalais. Oliko sellainen ykköskorimiehet ja kakkos? Ei ollut, se oli oikeastaan kaksi kärkimiestä, niin kuin oli, hahmotti omat porukkansa. Okay. Että siinä oli. Siinä oli saksalaisessa semmoinen kokeneempi 31-vuotias Michael Schwartz, joka on tällä hetkellä Fipalla töissä ja korkeassa hommissa. Ja sitten oli semmoinen jugoslaavi pelaaja, joka piti omaa porukkaa. Omaa showta. Niin, no ne ei puhunut keskenään mitään. Se oli vähän tämmöistä. Että kyllä mä uskon, että meidän joukkojen ongelmat niin kuin keskittyi melkein siihen, että me ei saatu sitä niin kuin kokonaisuutta toimia. Että välillä pelattiin hyvin puolet pelistä ja sitten toinen puoli aletaan riitelemään, niin sitten itse oli niin kuin näiden kahden amerikkalaisen pelaajan kanssa siinä niin kuin välimaastossa. Tasapaino oli siinä. Niin, että se on tosi haastavaa. Sitten ensimmäinen vuosi vielä ulkomailla. Ja minkälaista oli lähteä Suomessa? Osaisitko, just siellä varmaan coachi käytti tietysti englantia varmaan vai puhukaan saksaa? Englantia. Niin. Tammivaara Ari kun oppi saksaa aika nopeasti. Että niin. Entä itse? No se englanti tuli sitten pikkuhiljaa, että kun ei ole itsekään tullut täällä käytettyä muuta kuin sitten näiden niin. pelaajien kanssa. Niin. Että kyllä se oli haastavaa sekin. Et sitä ei sitten tietysti miettinyt, sitä piti aina vähän rohkaista itseäsi jollain keinolla, että sen oppi sen homman sitten vapaa-ajallakin. Tämä niin kielten opiskelu keskittyi lauantai-iltoihin ylipäätään. Siis, eli lauantai-iltana yleensä äijä puhuu siis ihan puhdasta saksaa. Kaikki kielet. Muutama oluttuopin jälkeen niin ihan niin kuin kaikki kielet.
No meillähän oli siis palautus juomaksi. Sekin siis yllätti tämmöisen nuoren suomalaisen, että meillä oli siis pukuhuoneessa aina, sinne tuotiin 2 korea kaljaa, 4 kaljaa. Ihan reenin jälkeen, joka reenin jälkeen. Miksi? No ne joi kaikki. Mietin nyt sitä. No se oli. Se oli 98 vuonna. Niin. No se maailma tietysti, sanotaan näin, että laji kuin laji, niin maailma on muuttunut tosi radikaalisti. Ja kyllä semmoinen sokkaa vähän tuohon nuoren pojan, että ihan arki-iltasella siinä. Niin. Ja sitten lähti autolla syömään tai himaan. Okei. Okay. Että kyllä se niin kuin vähän pyöritteli itsekin päätä siinä, että se on niille ollut tapana. Okei. Okay. Et. Minkälainen ylipäätänsä se kulttuuri siellä Saksassa, jos, no sekin, se oli shokki, että kaljaa tuotiin reenien jälkeen, mutta ylipäätänsä se paikallinen, siis se oli Bundesliga nimeltä kulkee, eikö? Joo. Niin, minkälainen se Saksan korissarja siihen aikaan oli? Silloin oli, eihän se voi niinku sinänsä verrata tähän aikaan, niin. Eikä tuohon, mitä nyt on ollut, koripallo kehittyy 80 vuodessa älyttömästi. Silloin oli ihan isot miehet, oli isoja miehiä ja siellä laiturit ja takamiehet, että niin. Niillä oli ihan selvät roolit, ketkä juoksi korilta korille vaan ja ei saanut mitään tehdä ylimääräistä. Ja, niin. Et tosi niinku, ja Saksassa varsin saksalaisia oli paljon isoja miehiä, että nehän hommas paljon niin kuin vahvistuksia, oli laitureita ja sit takamiehiä. Siis oli, tietysti niitäkin oli, mutta siis niillä oli niin kuin saksalaisia omia isoja miehiä, siis oikeasti isoja. Mut sehän on, se on niin kuin laituri ikään kuin. Joo, laituri, mä pelasin laiturin roolia siellä. Että, niin. Että se oli mutta siellä niin kohtas vielä, tietysti maajoukkueessa oli oppinut näkee jo niin. Paljon eurooppalaisia isoja miehiä, niin. Mutta siellä, kyllä se, niin kuin, se tulee joka kerta vastaan ne kaikki, että ei ollut enää semmoista niin kuin helppoa väylää niinpä, sinne. Niinpä. Niin sitten piti alkaa roiskia sitä palloa sillä kauempaa. Näinhän se vaan menee. Katsotaan. Siis, se kausi oli kyllä sinänsä aika heikko koko seuralta sekä itseltäkin. Että. Pistekeskiarvo siis 8.9. Ootas, me katsotaan. 3.7% 34.4 sillä kaudella. Kyllä nyt jotenkin sieltä. Eli joka kolmas on mennyt sisään. Niin. Että kyllä se. Mutta sieltä on ihan kivoja muistoja. Siellä niinku, siis me kohdattiin Novitskikin silloin. Würzburg oli pelaamassa just Freiburgissa vikaa kotimatsia. Niin Novitski oli silloin Würzburgissa pelaamassa ennen kuin lähti. Silloin NBA-diili jo valmis. Joo. Ja se me johdettiin ekan erän jälkeen joku vajaa 10 muistaakseni, Novitski ei tullut tokapuolella ollenkaan, se oli pukkarissa. Ai ja. Se meni peli jatkoajalle, niin se tuli pelaa jatkoajalle ja teki 13 pistettä putkeen. Eikä. Mutta sillä oli siis silloin hirveitä issueita näiden kaikkien näiden tuomareiden kanssa, että se oli niin nopeasti noussut kans staraksi. Niin. Ja sitten tietysti on tosi hankala käsitellä. Se on kuitenkin oli 2.13 vai 2.17 pitkä, mitä se on, ja niin. Heittää korkealta ja kaikkea sitä yrittää rikkoa, niin. Mutta ei ne voi viheltää kaikkea poiskaan. Niinpä. Että mut se oli ihan hauska kokemus myös sekin, että kyllä. Puolustaa sitä ja pelata sitä vastaan. Ja kyllä. Siinä vaiheessa, ennen kuin se oli niin kuin lähti tuonne. Kyllähän toi, sanon näistä ylipäänsä noista staroista ja koripallon, voisiko sanoa luonteesta, jos mietitään näitä muita joukkuelajeja, vaikka koripallo on isosti joukkuelaji, niin siinä mielessä se yksilötaidon rooli ja tietynlainen sellainen, se on joukkuelajina vähän erilainen kuin esimerkiksi jalkapallo tai salibändi tai tämä muu, että se tietynlainen sellainen miten nyt sen sanoisi sen? Ainakin ratkaisuhetkellä niin, koripallossa tulee niinku yhden henkilön aika ison kannettava rooli. Just näin. Että sä joko niinku häviät tai voitat, jos sä heität sen viimeisen heiton ohit. Kyllä. Tai teet virheen tai mitenkään. Että se on niinku kummin puolin vaate. Mikä niinku itsellekin on molemmanpuolisia kokemuksia aika paljon. kun on joutunut olemaan se ratkaisupelaaja tai halunnut olla myös. Niinpä. Et joskus sitä tarjotaan sitä. Kyllä. Siinä mielessä vähän erilainen
koripalloon. Ja siellähän pitää olla, niin kuin, no sanotaan mistä tahansa, sinulla pitää olla sellainen vähän niin kuin alfa-uros todellakin siellä, jos sinä menet niin kuin menestyä ja olla se niin kuin ihan tähti. Pakko olla. Ihan niin kuin rintarottingilla. Niin. Varsinkin jos sinulla on 2,15 pituutta ja muuta, niin vittu, siellä on syytä olla se äijä. On. Ei pitää, vaihtoehtoja. Ei, ja pitää olla keltaista päässä, että niin kuin menee. Ei, siis positiivisessa mielessä. Niin, mutta sillä lailla, että kyllä. Et silloin tulee, niin kuin, jos se on hauska tälleen, niin kuin jälkeenpäin kuulee noita juttuja kaverilta, että niin. Musta itsestäkin kun sanotaan jotain, että niin. Et sä kuulemma olit täysin mulkku siellä kentällä, niin mä varmaan olin. Se on vähän pakko olla, jos niin. Oikeasti menestyä. Kyllä. Ja just, no itse asiassa puhutaan osittain toi 90-luvun loppu, itse varmaan muistat, en tiedä, onko omana idolina myös jollain tavalla toiminut myös Michael Jordan, joka silloin tietysti Bullsin menestysvuosina, niin tietysti koripallossa oli aivan niin kuin tähtien tähti. No se on ollut ainoa oikeastaan niin. Semmoinen, mitä on seurannut. Niin. Ei ollut muita lähellekään sinänsä. Sen, kun se oli vielä oman tyyppinen pelaaja, niin se oli niin kuin ihan kaikesta kaikki. Kun katson tämän dokkarin, mikä tuli nyt. Last Dance, joo. Kyllä mä katsoin sen saman tien, kun se tuli kaikki jaksot. Joo, ei siellä niin kuin voi jotenkin määrättyjä asioita ei voi vaan niin kuin skipata tai jotain. Joo. Kyllä sitä itsekin, kun katsoin sen dokkarin sarjan, niin siis se vasta, tietysti itse oli silloin Bullsin menestysvuosina hyvin nuori, siis 93, 94, 95, silloin niin, siis 10-vuotias. Niin, kyllä muistelen niitä ehkä urheiluruudusta niitä klippejä, ja tietysti Michael Jordan, kaikki tietää, kuka hän on, mutta nyt sanotaan, kun tuon dokkarin katso, niin sen jälkeen vasta tajusi, niin kuin, että kuin saatana iso tähti se oikeasti oli, ja miten se paljon ylipäätänsä se vaikutti sen koko lajiin ja maailmanlaajuisesti, niin se oli ihan, siihen aikaan tietysti, kun ei ollut mitään sosiaalista mediaa tai ja ei ollut mitään internettiä laajassa, niin kyllä se oli ihan niin kuin, ihan tähti. Se oli ihan maailmanluokan tähti joka paikassa, siis maailman minne meni vaan. Kyllä. Kaikki seurasi sitä. Niin. Ja se on se sama, mitä sä urheilit. Niin. Koska jos sä oot niin kuin huippu-urheilija, sehän juoksi vai musta mitä, sillä on ihan älyttömiä kaikkia ennätyksiä pituushypyssä ja jossain satasen veroissa. Ja se pärjäs missä vaan. Kyllä. Ei se varmaan ihan olympiakultaa voittaa, mutta se ihan oikeasti on se paras kolmessa. On se kyllä. Mutta hieno. Tämä dokkarisarja, se oli tehty hienosti kyllä. Siinä mielessä. Suosittelen kaikille, jos ette ole katsoneet vielä, niin ehdottomasti seurantaa. Mutta yhden kauden Saksa-reissun jälkeen siis suunta vei Ruotsiin. Joo, se oli silleen, että mä tulin kotiin lomalle ja yhtäkkiä puhelin soi, että lähdekö huomenna Los Angelesiin, että olisi tuommoinen Magic Johnson Camp. Niin ruotsalainen joukko lähtee sinne ja ne haluaisi sut mukaan. Ja että huomenna just tullut. No sanoin, että mä lähden. Ei siinä mitään, kamat kassiin ja lähdin sinne. Odotas nyt, mä muistelen, kukas. Ei, mä tapasin ne kentällä, Köpiksen kentällä. Tapasin toisen joukkoon. No ei siinä. Siellä oli muutama niillä. Yksi irlantilainen pelaaja, yksi Bosniasta, että siellä oli muitakin vähän ulkomaalaisia. Okay. Ja niillä on jenkkikoutsi siinä ja Charles Barton, joka on vaikuttanut Euroopassa aika paljon. Ja sitten sinne pariksi viikoksi sinne Los Angelesiin ja siellä oli sitten kovaa areenia sekä pelejä. Niin. Tällainen perus tryout camp, missä sitten tehtiin nämä amerikkalaiset pelaat haki tietysti hyviä tatseja ja sitten me näytettiin. Niin. Siitä ne varmaan sitten tämä Magic Johnson halusi tulla jotenkin jostain syystä Eurooppaan. Okay. Ja sitten se valitti siitä, siellä tuli pari aika kovaa jenkkiä mukana ja Rick Raham, sillä taisi olla 3-4 vuoden Philadelphiassa pelannut NBA:tä. Ja sitten oli Shad Austin, se taisi olla nuorempi poika, se ei ole pelata vielä NBA:ssä, niin ne sitten ja saman tien sitten Ruotsiin ja sitten meillä oli aika isot kuviot, että pelattiin Koratskappia ja Nepliä siinä ja Ruotsin liigaa ja sitten kaikki tiesi, että se Magic tulee pelaa joku Magic Tourin meidän kanssa ja
se oli sellaista hypetystä, ihan älytöntä hypetystä, ja, että se puuro on Göteborgista semmoinen, olisiko 30-40 kilsaa, aika pieni paikkakunta kuitenkin. Ja tota, mutta kyllä siellä urheiluporukkaa on aika, siis tosi paljon, että tota, et semmoinen pari tuhatta ihmistä taisi mahtua siihen saliin ja täynnä. Ja, häkki täynnä. Joo, ja sitten... Sitten se oli ihan eri. Mehän pelattiin niinku sarjaotteluita Magicin kanssa. Sitten okay. Toinen Jenkeissä joutui huilaa, koska se Magic oli niinku jenkkipelaaja meillä kyllä, siinä. Kyllä. Mehän pelattiin Kluupenissa yksi matsi. Okay. Siellä oli 14 000. Et siitähän tehtiin telkkari, dokkari ja sun muuta, mutta ei sano ikinä esittää, kun ne ei antanut lupaa niistä. Että tota. Kuka sen kiesi? Varmaan tämä tai niin kuin TV4 Ruotsissa kuvassa niin, ja sun niin. Muuta, mutta varmaan tämä organisaatio sitten okay. Tuolta Jenkeistä. Okei. Okay. Että tota. Ootas Magic Johnson siis pelasi tota. Miten miettii just tätä Last Dance ja muutakin? Se oli niin kuin Los Angeles Lakersin yksi maailman kyllä. Parhaimpia pelaajia kyllä. Myös, että tota joku tietysti sanoi, että se on vielä parempi kuin Jordani ollut. Että tota. Joo, ja siis tästä Last Dancessähän oli sellainen niin just tämä vertailu, ja, niin, ja näissä, pojan nokitteli siinä aika paljon. Ja pelannut tietysti USA:n maajoukkoissa. Kyllä. Sitähän tietysti sairastui, että se oli niin kuin. Ja tota. Mutta ne on sellaisia aikoja, mitä on niin kuin, niitä on niin, kuin niin mahtavaa muistella, että niitä siellä tapahtui ja sattui paljon. Että tota. Sitten pelattiin kuvia joukkueita vastaan. Siinä Neplissäkin pelattiin Moskovan ZSK:ta vastaan, missä Kiri Lenkko pelasi ennen NBA:ta siirtymistä. Ja muistan, mulla taisi olla tosi hyvä matsi siinäkin alla. Tai se... Minkälaista tota, näitä NBA, tai ketkä esimerkiksi oli menossa NBA, niin miten ne selkeä, millä tavalla ne erottu sieltä niin kuin perus? Miten no, ne erottu Pasi Riihelästä? No, ainakin näiden kavereiden kanssa niillä oli vähän enemmän pituutta. Mm. Sitten niillä oli jotenkin se, ei ollut vielä fyysiset ominaisuudet ollenkaan siihen, että pärjäisi siellä. Joo. Mutta tota, kyllä ne näki, että niillä on niinku mahdollisuus kehittää niitä. Niin. Että niistä tulee niinku isompia ja vahvempia ja nopeampia. Joo. Mutta tota, jotenkin semmoinen 10 senttiä enemmän pituutta. Mm. Mutta heräsikö itselle sitten jossain vaiheessa, varmasti tietysti kun näiden NBA-pelaajien kanssa tai ketkä oli menossa NBA, niin myös tietyllä se oma unelma siitä, että varmaan se oli ehkä jo aikaisemmin, niin sitten kun pääsi ikään kuin pelaamaan heitä vastata heidän kanssaan, niin alkoiko heräämään sellaisia omia unelmia siitä, että hei, jonain päivänä tuonne NBA. En usko enää. Et silloin joskus nuorempana voi olla, mutta sitten jossain vaiheessa mä niinku kielsin itseltäni, että en mä niinku yliopistoon edes pääse oman ehkä kielitaidon ja tämmöisen englannin hyvyyden. Että se ei ole mun juttu lähteä sinne 4 vuodeksi ja sitten yrittää sieltä. Että halusin ehkä enemmän päästä tosi toimiin heti ja saada palkkaa siitä. Ja niin. Tämä oli ehkä se, että niinku ammattilaisuutta. Ja tota, ja, kyllä se melkein... Kyllä se niin kuin huomasi, että ei niin kuin itsellä rahkeet riittävä kuinka reenaisi tai kuinka vetäisi. Että et se vaan ei ole niin taidokas. Et siitä, koska kuitenkin tuntui, että itsekin meni aika määrätyillä niin kuin hyvillä ominaisuuksilla koko ajan eteenpäin. Sitten kehitti niitä huonoja ominaisuuksia, mutta niillä hyvillä ominaisuuksilla pääsit aika pitkälle. Ja voitit omaa miestä ja voitit matseja niillä. Niin se niinku sitten ruokki sua eteenpäin, mutta sitten ne huonot ominaisuudet, niiden kehittäminen on just määrätty sen iässä paljon hankalampaa. Ehkä jopa mahdotonta joku. Ja sitten tota, sit sä huomaat, että sulla pitäisi olla kokonaisvaltaisesti, sä pitäisi olla niinku kaikki ominaisuudet aika niinpä. Hyvä, niinpä. Että sä pärjäät, jos sä niinku meidät vielä kovimpaa liikaa. Mutta siis... Sinulla 2 vuotta, mikäli näitä tilastoja luen oikein, niin siis 2 vuotta meni Ruotsissa. Joo. Eli kaudet 99-2001. Mulla kävi siinä iso loukkaantuminen siinä Ruotsin vuoden välissä. Vai niitä välissä? Siinä välissä maajoukkuessa tipuin donkatessa yhden jalan päälle ja nilkka meni niin kuin molemmilta puolilta nivelsiteet pois, poikki. Okay. Niin se oli 6 viikon kipsi ja varmaan 2 kuukauden kuntoutus siinä. Okei. Okay.
Et se oli tietysti hyvä, että pääsin sitten Ruotsiin vielä. Niin. Mulla oli niin hyvä kausi siellä, että ne halusi. Oliko sulla kahden vuoden sopimus? Ei ollut, se oli joku 1+1 tai joku vastaava tämmöinen, että se oli optio, mutta se loukkaantumisen sen jälkeen halusi heittää, että just ihan rauhassa katsoa, kehittää. Ja mä taisin, sen mä muistan, että mä Helsingissä asuin kuukauden ja kuntoutin ihan niin kuin täyspäiväisesti sitä. Että sain niin kuin Vitsari Jukka tuolta silloin auttoi siinä tosi paljon. Tuommoiset on semmoisia pahoja juttuja nuorelle miehelle, joka niin on menohaluja kaikki muuhunkin kuin urheilemiseen, niin vaikka on kuinka menestynyt ja niin mennyt hyvin, niin kyllä se niin pääkoppa pitää olla ja pitää saada tukea siihen. On tottunut joukkueessa, joka tukee ja kannustaa ja haukkuukin ja muuta, niin, mutta pitää olla myös kuntoutusprosessissakin. Jos sinut jätetään ihan yksin, niin sä voit olla niin kuin. Kyllä siinä alkaa niinku uimaa syvissä veseissä niin sanotusti. On. Sitten pyörittää sitä tieltä vaan lankakeräs umpisolmua taas, että ei tästä tule yhtään. Niin. Sulla on aikaa aika paljon. Niin. Semmoista, mihin sä et ole tottunut. Niin. Tai että sä et ole henkisesti tai fyysisesti väsynyt niin paljon kuin normaalisti. Kyllä. Että kyllä ne on niitä vaikeita aikoja. Millä tavalla sitten yritit kuluttaa sitä aikaa? Niin. Menikö siis niin, että aamuisin varmaan menit kuntouttamaan ja sitten taas päivällä lounas ja päikkäri. Niin se oli, se oli varmaan 3 kertaa kävi ja sitten uimaalla se oli siinä ja koko ajan niin vesijuoksua ja niin sitten kun pääsi jalkaa vähän hölkkää, niin sitten Öylälahteen ympäri ja hyvä ruokailu ja sitten jossain ulkokorrella vähän chippailua ja että pystyi niin kuin, mutta silloin kun itsekin oli tuolta, vaikka oli paljon kavereita, niin aika ei kellään ole niin kuin taas aikaa semmoiseen. Niinpä. Hengailla. Että niin, sitten sulla piti olla vähän niin kuin olla niin kuin se joku fyssari siinä oikeasti tukemassa sitä hommaa. Kyllä. Ja sitten kun istarit siellä sanoo, että ylös, se on ihan turavalla siinä penkillä. Voitaisiko vaan juttuja? Ei, me ollaan tekemään. Että kyllä nämä on sellaisia pieniä asioita, mitä pitää kiittää, koska niin siitä olisi voinut olla, aina olla tulevaisuus erilainen. Kyllä. Ja just, itse asiassa tuli just mieleen tässä, niin kuin, koska Michael Jordanillakin tässä uransa aikana oli muutamia loukkeja, niin just nämä, ketkä trainerit niin, ketkä siellä oli, ketkä sitä parsi kasaa, niin näytteli tosi isoa roolia niin siitä, niin kuin ikään kuin se psyyke, mieli pysyy kasassa ja tietysti, että kyllä äijä parsitaan kasaan. On. Kyllä ne on, niin kuin, voisi sanoa perheenjäseni, koska ne purat niin kaikenlaista tunteita. Kyllä. Ja varmaan vähän molemmin puolinkin, koska niin kyllä se toinenkin haluaa ottaa välillä vastaan jotain. Kyllä. Tuntuakin itsestä orolta, että sä koko ajan vaan itse höpötät. Ihan oikeasti. Että on se välillä vähän kuulla, ehkä jos sillä on normaalia elämä tai mikä normaali elämä onkaan, mutta tiedätkö jotain. Niin kuin. Niin. Minkälaista Ruotsissa niin, tuohon aikaan vuosituhannen vaihteessa paikallinen korisliiga silloin, eli siis toi Plani ja Basketti oli. Oliko se Basketliiga? Basketliiga, joo. Ja Plani ja tuolta pohjoisesta Luuleostahan oli niin kuin ihan kärkiseura varmaan 10 vuotta siinä. Että ne dominoi, niillä oli maajoukkuepelaajia siellä ja usein oli laadukkaat niin kuin vahvistukset ja joo. Siinä oli kuitenkin aina oma matka mennäkin. No joo, kyllä ne etäisyydet tietysti. Pimeä oli aina, niin, kun talvella kun menit sinne. Kyllä. Mutta siis tämän kauden jälkeen tie vei siis Sveitsiin. Joo. Ja jossa taas lyhyet etäisyydet on vaan huomattavasti pienemmät kuin niinku esimerkiksi Ruotsissa. Joo, se oli silloin, että oli niinku sitten se Ruotsin jälkeen free agency. Ja sopimus päättyi tuohon. Joo, siihen Ruotsiin. Ja sitten mä mietin, että nyt katsotaan rauhassa, että nyt ei ole mikään kiire, että mitä tulee. Ja siitä nyt ei sitten, tässä kävi vähän silleen, että siellä myös siellä agentilla oli silloin, oliko silloin 10 pelaajaa meitä, niin silloin sitten muutaman vuoden jälkeen sillä taisi olla 70. Että sillä oli niin kuin aika paljon sitä hommaa, että siinä olisi ehkä kannattaa niin kuin miettiä sitäkin vaihtoehtoa, miten olisi sitä vienyt eteenpäin sitten paremmin. Mutta sitten tuli ihan nopea keikka siitä siinä Sveitsiin, oikeastaan missä Matthew Williams pelasi. Se oli sama joukko, missä pelasi. Niillä oli yksi toinen vahvistus sitten loukkaantui aika pahasti ja lähti kotimaahan ja ne tarvii nopeasti jonkun. Niin mä olin kohtalaisessa kunnossa siitä, niin ei kun auto alle ja
siitä joku 3 tuntia ajoin sinne vuorten keskelle sellainen sola, missä Montreux oli. Okay. Ja tota, se oli ihan aika lähellä Losenea ja tota, se oli ihan kiva paikka, että siellä oli, vaikka ei sielläkään ihan niin kuin ammatikseen, siellä on vahvistukset oli ammattilaisia, ne oli puoli ammattilaisia, nämä sveitsiläiset Laikas, kautta niin. Saksalaiset, ketä siellä sitten oli itävaltalaisia, joo. Sitä ympäristöstä oli pelaajia. Että tota, siellä niin kuin aamureenit oli vapaaehtoiset ja sitten, mutta se oli ihan kiva, että siellä oli just kaikki ruokailut oli yhtenäiset silti, joo. Järjestettiin ja oli, yritettiin rakentaa sitä ja me pelattiin mun mielestä aika hyvin siellä. Mutta sitten se, sit ne, tota, mä en muista kuinka se meni se loppu, että tota, sitten täältä alettiin niin kuin Lappeenrannasta kyselemään. Sitten täällä kausi 2001-2002. 13.3 siis piste keskiarvo sinulla. Aski tämä basket.fi. Joo. 4 ottelua ainoastaan. Voi olla, että siinä oli jotain harjoitusotteluita sitten myös. Mutta ne oli, olisiko ollut 1 per viikko aina? Joo. Se tekee vain 1 kuukauden. Kyllä mä siellä oli 2,5 kuukautta oli. Joo. Mutta se oli silloin alku, heti kun, ennen kuin sarja alkoi, niin taisi olla harjoitusotteluita muutamat. Ja. Joo. Ja tota, siis täältä sitten alettiin sinua ottaa yhteyttä. Missä vaiheessa kautta siis? Se oli silloin alkuvaiheessa, niin. Että tota, mä taisin tehdä aika selväksi joskus jossain silloin kesälläkin, että kyllä mulle niin kiinnostusta palata, että toi on aika raakaa peliä tuo ulkomailla, varmaan edelleenkin määrätyissä olosuhteissa, mutta niin. Kyllä se niin kuin toi niin kuin pelaajan rooli tai valmentajankin rooli, mutta kyllähän pelaajat vaihdetaan yleensä ensimmäisenä niin. Ja varsinkin ulkomaalaiset pelaajat vahvistukset, että vaikka menisi kuinka hyvin, jos ei toimi kaikki, niin kyllä. Se on aika nopeasti ja sitten siinä saa taistella sitten omista oikeuksista aika kunnollakin niin. Välillä. Että tota, mä en oikein tykännyt hirveästi siitä, vaikka itselle on mennyt kaikki aika hyvin, niin. Vaikka seurat on voinut huonosti, mutta tota, kyllä. Ei ole semmoista niinku ongelmia. Niinku. Niin. Ja kyllähän tuolla, siis varsinkin itse mitä muista lajeista tietää, niin tota, juuri esimerkiksi Saksa tai Sveitsi on juuri sellaisia, että tota, ulkkari kun tulee, se on niinku tulos tai ulos, että se on niinku kylmä peliä siinä mielessä. Että sinne jos joku tulee suomalaispelaaja, niin se on niinku saman tien laittava niinku verkko soimaan niin sanotusti. Niin. Ei vaihtoehtoja. Niin. No, ei. Tulee seuraava. Niin, ei niitä rivipelaajia siellä tarvita sitten, jos on vahvistus. Niinpä. Että se on niin kuin, näin se vaan menee. Kyllä. Että sun pitää oikeasti näyttää. Mutta siinä oli tosiaan, siinä oli tietysti monta muutakin, siis kun tapasin siellä Saksassa vaimon, niin tota, meillä oli siis suunnitelma mennä siis naimisiin seuraavana kesänä. Okay. Että tota, tässä oli tämmöisiä kuvioita kuitenkin. Että, tota. Joo. Ja täällä kaakkoissuunnan on tullut oltua Kouvolassa, ja niin. Tietysti se oli, voisi sanoa, ihan erilainen paikka kuin tämä. Että tota, kyllä mä niinku tästä eteläkarjalaisesta tykkään sillä lailla, että niin. Sen takia, että ne varmaan on jäänytkin. Että. Kyllä. Mutta siis tie toi, sanotaan näin, Lappeenrantaan ja Namikaan tässä. Kuka sanoit, että 2000 niin kuin, sillä syksy kautta, niin kuin, se oli sillä että meillä oli marraskuussa vielä kun maajoukkueen tauko, joo. Ja mä loukkaannuin siellä maajoukkueen pelissä vähän. Joo. Mä muistan, että mä olin sitten 2 viikkoa vielä pois pelistä, Namikan peleistä. Joku nilkka muljahti tai jotain tämmöistä pieni homma. Joo. Et sen verran, että kepit joudui kuitenkin hakemaan. Mutta tota, kyllä se sitten oli niin hirveä halu näyttää niin. Ja tulla, että niin mä taisin siinä pelata kauden niin kuin, vähän niin kuin nilkkahajalla, joo. Koska eihän se missään vaiheessa kerkeä sitä kunnolla niin. Parantua. Sanoit, että siis Putros Mali oli siinä, joo. Ikään kuin hän oli se, joka oli pommittanut sinua. No joo, ja sitten, niin, ja sitten Turusen Mika tietysti, että niin. Tota, aika nopeasti sitä tuli, että tota, ei, siinä edelleen olin aika nuori kölvi siinä, niin. Siellä
pyörii ja ihmetteli, että mitä pitää tehdä, että antakaa pallo, mä vaan pelaan, että niin, no, tämmöinen suurin piirtein, että haluan kehittyä ja mennä eteenpäin ja, niin. Että tuommoinen niinku paikalla olo tai odottelu, niin se ei ole niin. ikinä ollut mun juttu. Niin. Siis te muutitte silloin kyse vaimosi kanssa tänne? Joo, mä muutin aluksi sitten myös, olisiko ollut joulunpyhinä tai jossain vaiheessa, kun oli vapaata, niin käytiin sitten hakemaan muuttokuorma Etelä-Saksasta. Kohti Lappeenrantaa. Kyllä. Ja siitä saakka sitten täällä. Eli sitten vuodesta 2001 vuoteen 2009, eikö? Kyllä. Siinä äsken siis, ja sitten mennään tuohon kovojen kauteen, mutta sinä, no oikeastaan sinä vuonna tietysti, kun edustit samaa seuraa monta vuotta ja tietyllä tavalla juuruit tänne Lappeenrantaan. Ja siihen, voi sanoa, että siihen mahtuu kaikenlaista, voisiko sanoa näin. Kyllä. Kauniisti. Mestaruuksia ainakin. Mitä muistoja tästä 2001-2009, mitkä tulee päällimmäisenä mieleen? No ainakin se tietysti, aina mulle tulee mieleen se, kun mä tulin, meitä oli tosi vähän porukkaa täällä. Me pelattiin jotain 3-3. Okei. Okay. Kyllä se niin vähän itseäkin pyöritti päältä, kun tuli, että ei, missä muut on? Ei ole hirveästi muita, että ne voi tulla johonkin reiteihin, kun on töissä. Että se oli vähän tämmöinen aika. Ja sitten Mitä silloin alkuvaiheessa silloin pelaa? 2000, muistatko yhtään? No Laukkasi Jarno ja Häkman Jari on niin täällä oli. Ainakin. Niin oli. Jokaisen Jarno muistaa itsekin. Kekkä siinä oli siinä divarissa noussut. Nehän pelasivat sen aikaisemman vuoden silloin siinä mestaruussarjassa jo. Joo. Ja Mark Neelihän oli vielä jenkkinä silloin. Ja mä en muista, meilläkin on tässä niinä vuosina on aika paljon ollut näitä niin. vahvistuksia, mitkä tullut ja mennyt. Joku muistuu paremmin ja joku vähän heikommin. Mutta kyllä se muistaa, ja sittenhän me alettiin tekemään se alkuaikansa muistan, että tosi kovasti duunia, että niin kuin meillähän tietysti kun pelattiin kuin ammattikseen ja suomalainen maajoukkojen mies, niin sitten tietysti kuului kaikki koulussa käynnit, niin. vedettiin näitä hippokerhoja sinänsä 2-3 kertaa viikossa. Kyllä. Minä näiden ulkomaalaisten kanssa sitten, ja mikä tuotti sitten paljon tulosta, meillä alkoi junnu siitä kasvaa pikkuhiljaa sitten, että sitä ennen ei ollut varmaan alle 10. Että sieltä sitten menestys toi sitten pikkuhiljaa lisää, niinpä. Koska näkyvyyttä ja tätä tuli, niin sitten että alkoi harrastajia tulla enemmän. Mutta sillä lailla, että se ensimmäinen mestaruus tietysti kisahallissa ja tämä koko yhteisö, niin. se muistuu aina mieleen. Se on, ja tietysti se toinenkin siellä Joensuussa muistuu, mutta kyllä se ensimmäinen on aina se ensimmäinen. Niin. Ja eli siis ensimmäinen mestaruus oli siis 2004-2005 kauden päätöksessä, eikö? Ja silloin SM-kultaa sekä sitten tietysti seuraavalla kaudella siis 2005-2006 SM-kultaa myös. Oliko silloin Turunen päävalmentajana molempien kanssa? Joo, oli. Ja kyllä ne on semmoisia, mikä se toinen kausihan meni, voisi sanoa, niin kuin siivillä. Joo. Meillä oli niin, me tehtiin niin älyttömästi duunia siihen ekaan kauteen, että me saatiin se joukkue toimia. Siis sillä lailla, että oli hyvä se just tosiaan se henki siellä ja joo. kaikki ymmärsi ja arvosti toisiaan. Ja sitten valmennus oli sillä lailla, että niin kuin meillä oli kuitenkin Kankaan Risto niin kuin juoksupuolen valmentaja ja näitä liikeratoja. Sitten Tapani Valkonen oli, Tape oli voimapuoleen ja niin kuin palautuksen kanssa. Ja sitten, Metsämurrosen Juha oli maailman paras kuitenkin tämän fyysinen sitten hoitaa niin kuin lihashuoltoa ja kyllä. ja henkinen tuki sitten kun lensi pullot sun muut minne lensikin niin. Mutta näin se vaan menee, että niin. Sittenhän sen ekan mestaruuden jälkeen me heitettiin sehän tuli vähän riitakin, että meillä loppui mulla ja Jussilla molemmilla maajoukkueurat sitten kun me reenattiin koko kesä. Me ajateltiin, että nyt tehdään otetaan toinen sitä. Tai nämä vahvistuksethan tuli silloin, meillä taisi tulla heinäkuussa, kun yleensä tulee elokuussa, niin, tai jopa syyskuussa. Niin. Niin, että päästiin niin kuin vetämään koko kesää siis ihan kunnolla. Et se oli niin kuin,
varmaan ikinä reenannut niin paljon niin kuin ympäri vuoden kuin silloin joo. täällä. Ja sitten kyllä huomasi tuloksistakin. Niin. Siis kyllä se niin kuin huomasi. Niin, sä olit oikeasti niin kuin kunnossa. Ja tehnyt niitä asioita, mitä kukaan ei ole ennen ehkä niin, vaikka on käynyt maailmalla ja maajoukkueessa ollut niin, ollut niin yksilöityä. Sitä aina miettii sitäkin vähän, että kun olisi saanut sen tiedon vähän aikaisempaa. Mutta samahan se nykypäivänä, mikä tieto nyt on. Niin, kyllä. Eihän sitä voi olla. On se muuttunut. Ja siis tuossa oli silloin aikaisemmissa jaksossa siis Atte Kaasinen oli vielä, joo. joka on CrossFit Lappeenrannan yrittäjä, joka silloin Murren kanssa siis, voi sanoa, että toi Namikaan tätä fysiikkaharjoittelua ylipäätänsä. Joo, ne perusti periaatteessa vähän myöhemmin sen, sillä lailla, että niin kuin meidän menestyksen jälkeen oli vasta se CrossFit ehkä, mutta se toi kyllä sitä tietotaitoa, mitä heilläkin oli niin omista reeneistä. Oliko ennen sitä näissä muissa, kun olit kuitenkin kiertänyt siis Ruotsia ja Sveitsiä ja Saksaa siihen mennessä, minkälaista ylipäänsä koripallossa se fysiikkaharjoittelu muu oli näissä muissa maissa? Se on aika tosi paljon erilaista monessa. Se riippuu ihan siitä, minkälaiset valmentajat sulla on. Mikä arvostiedä sitä? Jokuhan ei sano, että ette me puntsille ollenkaan. Jumppaatte siinä punnerattia, teette vatsoja siinä kentän laidassa ja sitten reenaatte heittoa. Ja eihän siis joku ei niinku niin. halunnut, että käy ollenkaan. Te pitää tulla, että te olette kesällä tehneet se, minkä olette, että olette kunnossa nyt. Niin. Eli kauden aikana ei siis niinku joku sanoi tälleitä, niin. ihan suoraan. Jossain oli sitten, niin kuin Ruotsissa oli tosi hyvä, me tosi niin kuin edelleen niin kuin ystäviä ollaan sen kuntosalin omistajan kanssa, Hasse ja Kynnelle. Ja, mä niin kuin osittain silloin, kun mä asuin sielläkin niin kuin yksi jonkin aikaa, niin se oli vähän niin kuin mun puoli perhettä siellä, kato, kun oli sitten siellä. Ja, niin. Reenas niiden, tai sillä lailla, että niiden vähän opastuksella, että silloinkin voisi sanoa, että kehityin aika paljon, koska se oli heti, kun se tulee sitä enemmän sitä henkilökohtaista reeniä, niin kyllä. että jos se on sillä lailla, että sä oot joukkueena, vaikka siinä olisi 5 kertomassa, niin se ei mene ihan niin kuin niin henkilökohtaisesti. Kyllä. Mutta teillä oli siis tällä kaudella 2000, siis kesällä 2005 teit käytännössä siis ihan älyttömän joo. duunin, niin kuin, ja ilmeisesti tulosten valossakin. Niin no kyllä se meni, oikeasti. Miehestä otettiin niin sanottu paskat pihalle. Joo, ja se oli niin helppoa mennä se toinen vuosi pelaa. Siis, meillä oli niin älyttömän kova itseluottamus kaikilla. Shannon Coleman tuli silloin ja sitten meillä oli se Chris Christophersen, se kanssa tosi pitkä kaveri. Ja kyllä se tuntui niin kivalta se pelaaminen. Te oli silloin, mikä oli päävalmentaja, oliko Lassi Tuovi silloin apuvalmentaja silloin kaudella, vai muistat? Oli, se tuli jo, siis Lassi oli tosi pitkään mukana, sehän tuli silloin aluksi, olisiko se ollut 2002 jo, vai 2003 siihen mukaan. Se tuli jo hyvin aikaisessa Tuli, se oli tosi aikaisessa vaiheessa, tuli määrättyä rooli ja sitten koko ajan se rooli kasvoi, koska hänellä on itsellä niin älytön kiinnostus koripalloa ja kehittää itseänsä. Että se oli tosi vahvasti siinä mukana ja tuki ei siis, kyllä tuommoinen joukkue tarvii määrättyä persoonia, että se toimii. Kyllä. Että niin kuin usein niin kuin nykyään on paljon valmentajia, jos kun katsot, siellä voi olla enemmän valmentajia kuin pelaajia penkillä, niin se on varmaan tosi hyvä. Missä roolissa Lassi silloin oli? Ja otanko tässä välihuomiona Lassin kanssa, kun on varmaan todennäköisesti kesällä näitten, tästä koronasta vähän selvitään ja todennäköisesti Lassi tänne Suomeen tulee sieltä Saksasta, niin otetaan Lassi tähän piinapenkin kanssa. Mutta missä roolissa Lassi silloin oli? No se alkoi sillä, että scouttasi näitä vastustajia, joo. veti aamureenejä, kertoi vähän jotain just näitä pieniä taktisia neuvoja, mitä kannattaisi ehkä tehdä. Ja mitä nyt sitten, tietysti Lassi oli nuori ja se on tosi, monella tietysti pelaajalla on sitten se, että auktoriteettiongelma, että ottaako nuorelta mitä vastaa. Mutta jos Turusen Mika piti sitten jossain vaiheessa tuli se kääntyä, niin se taisi jopa lyödä pöytään nyrkillä, että nyt kuuntelet. ei, mutta se on kuitenkin teki jossain vaiheessa
varmaan melkein kaikkikin työt niin kuin sillä lailla, että kaikki mitä niin kuin, no, mikä tarvii taustalla tehdä niin kuin valmentamiseen niin liittyen ja skauttaamiseen niin, ja oma taktiseen niin, pelaamiseen. Niin, ja silloin katsottiin vielä, katsottiinko VHS:n vai mitä, että sulla oikeasti niin kuin, ei nyt ihan muuta DVD:tä sun niin. Muuta. Se ei ole niin helppoa kuin nykyään, vaan tuosta puhelimella voi editoida niin. Jotain klippejä. Kyllä. Että tota. Joo, onhan se siis tästä. Ja paperiskautteja oli, kato monta kyllä. Sivua, räplättiin niitä aina ja käytiin läpitte. Ja kyllä. Siinä on siis se ikinä niin kuin arvostunut, niin kuin tietysti jälkeenpäin katsoa, että jokuhan nämä on oikeasti tehnyt. Niinpä. Niinpä. Ja siihen aikaan siis, tästä kun mennään 15 vuotta takaperin, niin tota, on se materiaali on vähän erilaisessa muodossa ja hyvin erilaista se skauttaaminen kyllä. On ylipäätänsä. Kyllä. Mutta se oli ihan Lassissa sitä, että se, niinku, se tuli niinku joukkojen mukana koko ajan ja sillä oli niinku mahdollisuus, se ei niinku pelännyt. Ja mäkin monesti sanoin, että sit joskus on sillä että mä muistan, että sekin, kun se pelasi kanssa Lassikin ja tota, silloin aluksi. Ja, mutta se huomasi sitten varmaan itse ihan suoraan, että se jää joku liian pieneksi niin, tai liian hitaaksi, niin. Että ei, niin kuin, eikä niin. Rahkeet riitä reenaamiseen niin paljon, että ei aika riitä tai mikä onkaan sitten. Kyllä, kyllä. Ja sitten varmaan huomasi se, että se näkee niin kuin asioita. Niin kuin se, ei se muuten tuo valmentaa sitä, jos maajoukkueessa niin pitkään ollut. Että se näkee ihan selvästi asioita eri lailla kuin moni muu niinpä. Siitä joukkueessa, kun se näkee. Että se pystyy niin kuin kaavoittamaan sen homman ja ulosanti on kehittynyt ihan älyttömästi. Että jos se tulee kasvun myötä muuten. No se on selvä. Ja. Mutta kyllähän se varmasti on, niinku, mä veikkaan, että se on myös niinku sen pahimman koulun käynyt just silloin nuorempaan Lappeenrannassa, missä niinku se on kaikki niinku tämän kuran niskaansa sekä valmentajalta ehkä pelaajiltakin. Ei, mutta siis että sä opit niinku oikeasti sitten niin. Ottaa ne vastaan. Kyllä. Ja silti hymyille. Ja niin. Niin. Ja antaa silti hyvät neuvot ja sitten kyllä. Huomaat, että sit nyt jo varmasti monta vuotta jo kerran niin älyttömästi sitä kunnioitusta ja kiitosta niin. Monelta. Kyllä, kyllä. Se on aina lämmittää sydäntä, kun huomaa, että tämmöinen niinku tuttu pärjää noin. Kyllä, kyllä. Noin hienosti, että tota. Kyllä meillä on monta reissua Lasin kanssa tehty. Pysykö meillä ottaa tällä yhteensä haastattelua tuossa jossain vaiheessa? No, molemmat piinapenkkiin, niin katsotaan mitä tota. Kerätään kamat lähettää Ranskaan, ei se vaikeampi ole. Joo. Eli siinä kuitenkin, katsotaan se ihan nopeasti, siis 0405 SM-kultaa koristi, 0506. Suomen Cupin mestaruus, 05-06 Korisliigamestaruus, 06-07 Cup-mestaruus, 07-08 Cup-mestaruus, 07-08 SM-pronssia. Me oltiin siinä Cupissakin aika vahvoja aina, kun ne pelattiin ennen joulua. Ja me oltiin yleensä valmistauduttu todella hyvin kauteen. Niin me oltiin niinku siinä kun pelattiin kappien niitä pudotuspelejä koko ajan, aina niin. Kerran kahteen viikkoon vai kerran, ja sitten se finaali, niin me oltiin niinku jo silloin niin. Iskussa, kun moni joukkue niinku rakentaa se joukkue, että se niin, ja sitten tulee vasta kevään. Niin. Mutta näinä kausina sitten tietysti, no ne kaksi ekaa mestaruutta tuli silloin, mutta siis tuossa vuosikymmenen loppupuolella käytännössä tota, Namikan paidassa siis ei mestaruuksia tullut. Mitä muistoja noista? Niin siis 08, kun tota, periaatteessa kaatui se homma niin. Taloudellisesti. Tietysti tota, sitä ennenhän meillä oli vielä niitä, mehän pelattiin niitä eurokappeja. Kun mehän saatiin kun mestaruuden tai Suomen Cupin näiden voittojen kun, niin kuin paikka niin kuin niin, kyllä, edustaa. Nehän oli semmoisia loistavia aikoja, mitä ei kans niin kuin unohda jotain yksityiskonetta täältä Debreceniin. Kyllä se niin kuin, siis mehän mentiin sinne reittilennolla, me tultiin sillä samalla fanien kanssa sitten takaisin. Niin. Ja muutenkin niitä matseja, kun niissä oli niin kuin salit ihan täynnä. Ja, kyllä. Ja siellä pelattiin kuitenkin sitten, voisi sanoa, paljon kovempaa kuin mestaruussarja. Niin. Runkosarjamatseissa, että siellä pelattiin niin sitten aina niin tosi fyysistä ja mulla taisi olla
virheen keskiarvolla joka matsi. Liputettiin pihalle. Joo, joo, no täysillä kun menee, niin se on. Niin. Mutta joo, siinä tota, tosiaan sitten, se oli, sehän oli se yksi meillä oli tosi huippujoukkue silloin, tota, 08, ja pelattiin just, taisi olla jossain Kreikassa, kun oltiin, kun mäkin kuulin kaikista niin kuin pahimman uutisen, että nyt niin kuin, alkaa olla niin, kuin, niin paha tilanne, okay. Että päästään me edes täältä pois. Että tietysti siinä vaiheessa oli sittenkin pitänyt, ehkä on vielä niin pelissä mukana, että ei niinku halua sitä taustoihin liikaa, ei. Että antaa muiden hoitaa. Kyllä. Keskityt pelaamiseen, niinpä, reenaamiseen. Ja kyllähän niitä varmaan niitä huhuja sitten, niinku, eihän niitä voi pelaajan niinku välttyä. Pelaajana välttyä. Ei, mutta kyllähän siis ongelmia aina on, niinku huomasi, että niitä on olemassa ja ollut aikaisempaa. Mutta ehkä tuo ulkomaankin mua opetti, että ei pitäisi puuttua liikaa, koska nopeasti tulee monookin, jos sä lähdet kyselemään asioita liikaa. Ihan ei, näin se vaan on. Tai vaatii liikaa jotain. Mä muistan, jos joku vahvistuskin, olisiko se ollut siellä Ruotsissa, kun sielläkin kävi välillä niin paljon, niin se jostain sen asunnon jostain roskiskäytännöstä, että miksi pitää itse viedä roskiksi tai vastaavaan. Siellä se taisi olla seuraavan viikon lentokoneessa. Ei, mutta kaikenlaista, siis, mutta tota, joka tapauksessa, niin siinähän se, niinku, sitten, se homma niinku, laukesi ja tota, onneksi sitten tällä Lappeenrannassa löytyi Hakkarasen Pekka plus muut kumppanit, jotka niinku, halusi oikeasti pelastaa tämän seuran. Eikä nekään tietysti arvannut siitä, että vaikka se näytti jotain 300 000 miinusta, että se loppujen lopuksi oli varmaan joku 750 000 kuitenkin. Okay. Että tämmöisiä niinku lukemia ihan siis ratkaisut oli tehty ja tietysti kyllä, seuran pelastaminen oli se kova suoritus. Sitten tässä loppuaikana on ollut aika vahvasti myös siinä mukana. Siinä vaiheessa sitten jatkettiin vielä sarjaa ja pelattiin, koska se on niinku, se on kuitenkin niinku taloudellisesti niinku sponsoroinnin ja kaiken kannalta on tärkeää, että sä kuitenkin edustat ympäri valtakunnallisesti Suomea. Niinpä. Että jos pelaisit jossain tai pelaa alemmassa sarjassa, niin sitten se näkyvyyskin on niin paljon pienempää ja vaikeampi saada sitä tukea. Eli sitten oliko toi kausi 2008-2009, milloin ikään kuin se kupla puhkesi siinä ja sitten... Eikö se oli just se aikaisempi jo, se 7-8. Se oli 7-8, okei. Mun mielestä oli se. Joo. Ja sitten, sinnehän tuli Lehtosen Jyri taisi tulla siihen. Joo, koska 08, itse siirryt siis 2009-2010 siis Kouvoihin, mutta sitä edeltävä aika siis Hakkarainen tuli siis kaudelle 2008-2009. Puheenjohtajaksi, joo. Joo. Ja sitten saatiin ikään kuin vedettyä edes jollain kautta. Joo, juuri näin. Sitä, se kausi joo läpi, ettei taisi olla Lassi silloin päävalmentaja. Niin. Että se otettiin siitä niin kuin, taisi lähteä, kun se ei tullut vielä siihen, niin kuin, siihen kaosvuoteen. Joo, joo. Ja sovittiin, sanotaan näin, että sovittiin Pasikassa, että ei, jokainen voi lehtien palstalta niitä lukea, että niin, niitä ei käy pureksimaan niiden yksityiskohtia. Ei. Mutta, Ja siinä joo, sitten se tuli se, sitten tosiaan mä aloin miettiä jo sitten taloudellista tai niin kuin omaa niin kuin elämää myös, niin, että kun tämmöisiä käy, että se ei itselläkään käynyt mitenkään mukavasti siinä vaiheessa, niin, kun se nämä ongelmat kävi. Tietysti pitää olla kiitollinen, että tämä seura jatkuu, että olisi käynyt vielä pahemmin, että jos seura ei olisi jatkunut ollenkaan. Kyllä. Että nyt. Niin. Mutta sitten tuli semmoinen breikki, että on pakko keksiä jotain, ja sitten mä lähdin yrittäjäksi. Ja oli myös akillesjännevaiva, aika paha, joo, mikä muistaakseni operoitiin jollain konstilla. Mutta sitten tosiaan oli se, kun pääsin alepäästä pikkuhiljaa kuntoon, niin Kouvolassa pyydettiin vähän auttaa sinne, kun siellä oli tuttuja kavereita. Niin siis se oli 2000,
Eli periaatteessa, oliko näin, että sä lopetit jo kertaalleen? Tai mä sinänsä niin, no, mutta suurin piirtein näin, niin. Että ajattelin, että en ehkä pelaa enää tällä niin. tasolla. Eli se oli vuonna 2009. Joo. Ja se oli silloin, kun Lassi oli siis päävalmentaja. Sen kauden jälkeen, että okei. Että, ja silloin siis siirryt ikään kuin yrittäjäksi, koska pakko on jotain. Niin kuin, kyllä. Jos ei se sopimusta ole mihinkään korisseuraan, niin pakko jotain. Ja siis päädyit yrittäjäksi. Arnolds-ketjuun tähän Lappara Iso-Kristiin. Kyllä. Sanoit, että sekin meni vähän tietysti kun laaja rihmasto ja verkosto on tässä urasi aikana tullut, niin vähän niin kuin ikään kuin voi sanoa sponsorin kautta. Niin, se oli osittain, kun sanoin kaukana kysymys, että kiinnostaisiko, että hän on jäämässä pois. Ja niin. Tietysti nekin on aina yleensä, kun yrittäjät vaihtuu, niin, niin. Tietysti on helpompi tällä, että jos saa niin kuin. Niin. Ja se oli kyllä hieno teko, että kyllä siihen vähän aikaa tuli mietittyä, että mihinkään, mutta tein ihan oikein ratkaisu, jos miettii niin kuin tätä omaakin tyyliä sinänsä, tai tyyliä, tai yleensä intohimoa kaikkea kohtaa, että pitää olla jotain tekemistä koko ajan, tai semmoista, että niin kuin jossain menestyä, kun vaan sitten jäisi jotain, tai niinpä. menisi tietysti aina tämmöinen opetushomma ja kaikki nämä on kiinnostunut, mutta kun ei ole ehkä tarpeeksi käynyt kuitenkin kouluja, niin siinä se ei ollut niin kuin ehkä sitten vaihtoehto mennä koulun penkille. Niinpä. Sä olet kerennyt siis siirtyä siis Arnolds yrittäjäksi, mutta sitten kävikö niin, että Kouvolasta soitettiin? Joo, miten se meni? Ne kysyi ihan, se oli jotenkin osittain, niillä oli kausi, se ei ollut ihan alusta. Ne kysyi, että haluatko lähteä mukaan vähän tähän. Matka on kyllä pitkä, mutta ei vaadita, että enemmän, että reeni tukee. Okay. Mutta sitten reeni, kun alkoi menee sen verran hyvin, niin sitten voisi sitä muutaman pelin pelatakin. Näin se vaan menee. Ja sitten Mansikahallo, tietysti silloin 90-luvulla tuttu paikka ja niin. Tutut jätkät. Ja silloinhan Toikka taisi olla jo valmentaja. Löytyisiköhän täältä? Ja. Pelasit 11 ottelua sillä kaudella. Joo. Se on enemmänkin sitten loppu. Missä roolissa se olit siinä silloin? Se oli enemmän semmoinen 6-7 mies. Joo. Muistaakseni jonkun pelin aloitinkin, mutta muuten oli enemmän semmoinen niin kuin reenisparraaja. Mm. Toin kovuutta, ehkä kokemusta näille nuorille siihen. Joo. Että se oli semmoinen... Ehkä itsellekin, että halusi vielä vähän päästä kuntoon, katsoa vähän, että riittääkö kuinka rahkeet. Tuntuu, että mennään kyllä paljon kovempaa. Se oli vähän piti taukoa ja teki muuta, niin se on vähän iso semmoinen stoppi siinä välissä. Kyllä. Se oli ikään kuin tuossa vaiheessa siis 35 vuotta. Joo. Joo. Näin lyhyellä matikalla. Niin millä tavalla se niin kuin, tietysti tauko on se laji kuin laji, niin pikku tauko, niin se huomaat, että vitsi, tämä nopeutuu. Mutta mitä muita huomioita omasta pelistä huomasit siinä vaiheessa, että kun vähän pitää taukoa, niin oliko heitto hukassa vai? No ei, kyllä semmoinen heitto ja se peliäly, se pysyy kyllä. Niin. Tietysti siinä heti kun väsyt, niin se muuttuu, se ei ole niin tarkka. Mutta siis semmoinen hötkyyli, se tulee semmoinen rauhallinen, sä oot niin kuin vanha papparaita siellä kattelet ja seuraat, mitä muut tekee ja yrität taktikoida mahdollisimman paljon ja, niin. ja et tee niitä hölmöjä ratkaisuja enää. Mutta sitten osittain sit taas sun oma peli, kun se on ollut, mullakin on tosi vauhdikas se pelaaminen ollut aina, niin sitten se ei tunnu enää niin omaltakaan se homma. Niin. Ja se näyttää myös ulkopuolelle ja muutkin ehkä odottaa sulta, että sä oot se sama vanha. Ei kule. Jos taas saa uudet jalat, niin vähän nopeita soluja. Niin. Mutta kyllä ne koripallossa tarvii ihan älyttömästi, nyt kun huomannut välillä käynyt vähän pelailee ja sun on nyt korona-aikana haastavaa, niin. Mutta seniorimatseja ja sun muuta, niin se liike, se sivuttaisliike, takaperiliike, kaikki juoksusta hyppyyn lähdä, kaikki semmoiset pienet asiat, kun ei ole niinku sitä liikkuvuutta enää, eikä sitä lihasmassaa semmoista. Ja
Ja sitten tietysti, jos lähtee kokeilemaan jotain, niin sitten alastulo ja kaikki tärähdykset. Eli syytä olla ambulanssi pihassa valmiina, jos Pasi Rihelä niin, lähtee seniorisarjan. Niin. Ei vaan käy mitään. Niin. Mutta yleisesti, niin urasi alkoi siis kuitenkin sieltä 90-luvun puolella. Miten koripallo on muuttunut, jos katsotaan tämän päivän korisliiga tai NBA:tä, ja tietysti oma urasi päättyi sitten vuonna 2012, niin miten, kun olet nähnyt pitkän ikkunan, sanotaan, suomalaista huippukorista ja ulkomaillakin, ja tietysti tänä päivänä varmaan seurat NBA:täkin edes jollain silmällä, niin miten tämä laji on muuttunut näiden vuosien ja vuosikymmenten aikana? No se on ainakin, tietysti Amerikassa on varmaan ollut paljon pitempään nämä kaikki tietotaito, että tietotaito on tullut ihan älyttömästi enemmän tänne päin niin kuin Eurooppaa. Ja sen myötä sitten paljon niin kuin oma harjoittelu on kehittynyt, ja sitten sitä myötä omasta mielestä niin kuin pelaajat on niin kuin muokkautunut paljon niin kuin fyysisemmäksi ja nopeammaksi. Ja siis ne on niin kuin valmiiksi jo, kun ne on noita, sanotaan 14-15-vuotiaita, niillä on ne ominaisuudet jo, mitkä pitää olla, että niitä vaan sitten kehitetään tasaisesti kaikkia. Sitten sä oot monipuolinen pelaaja. Sitä pystyt pelaamaan, tietysti jos sä oot lyhyt, niin et sä voi korinalla hirveästi pelata, niin, mutta niin, sä pärjäät ehkä kropalla siellä. Sä pystyt hyppään tuosta päin ja tekee siitä niin kuin lay-upin tai jonkun vastaava. Mutta varsin kuin isot miehet, ne niin kuin jo nuorempana, ne pystyy niin kuin jopa pelaamaan niin kuin takamiehen roolia sun muuta, tuomaan palloa, pystyy heittämään kaukaa. Tämmöinen monipuolisuus on se. Ja edelleen, siis kyllähän niitä näkee, siis vanhoja taktiikkapelejäkin vielä, jos joku harrastaa niitä, mutta tosi paljon niin kuin pienillä liikkeillä, pienillä asioilla ratkaistaan, että ei mennä niin kuin toiseen päähän, niin kuin aikaisempaa oli 24 sekuntia hyökkäysaika, yksi pompottaa ja sitten muut juoksee siellä ja sitten pari syöttöä ja sitten saatiin joku vapaa heitto, mutta se aina yksi kymmenestä onnistui, kun vastustaja oli lukenut sen pelin jo niin hyvin. Niin. Et se oli varmaan itselläkin, itse olin silloin aika niin kuin, oli aika vaikea arvata, mitä mä tuun tekemään. Itsekään tiedä, mitä olet tekemään. Ei, mutta se on just, että koska, ja sama Namika, kun me pelattiin, meillä oli Foreman, Andre ja minä, välillä tuli siis käsky, että älä syötä kellekään. siis tämmöinen, että siis ihan älyttömiä tämmöisiä, että ratkaise vaan itse, aina kun saat pallon. Yksi vastaan ykkönen. Ja sitten varmaan Foremanilla oli sama, että sitten tietysti syötettiin, kun tuli kahta miestä kiinni, kun jokuhan on vapaana. Ja kyllä se niin kuin, no fysiikka, sanotaan näin, fysiikkaharjoittelu on muuttunut. Niin, se on varmasti. Mutta se näkyy kentällä niin monipuolisuutena niin älyttömästi ja heittotaidolla kaikki. Että ne, niin kuin, ja kyllähän se taktiikka, siis toi, mun mielestä toi niin kuin, luetaan niin kuin vastustajaa, mutta ei lueta enää niin, mitä kaikkea se pystyy. Kaikki pystyy tekemään vähän niin kuin kaikkea. Ja just oma, mikä sen verran, mitä koripallosta ymmärtää, ja sanoit aikaisemmin just, että on selkeät ollut roolit, että se on heittävä takamies ja on laiturit ja näin. Mutta ollaan käytännössä menty siihen tietyllä tavalla paikattomaan peliin, sellaiseen roolittomaan peliin. Okei, monesti saattaa löytyä se niin sanottu lyhyempi heittävä takamies. Sitten on neljä pitkää siellä, kyllä, jotka käytännössä pelaa hyvin paikatonta peliä, ja sitä pystyy kuka tahansa periaatteessa olemaan niin sanotusti korjalla tai laidassa ja heittää niin myös kakkosta sieltä tietysti korjalta tai leijäppiä sieltä tai sitten olla sama mies yhtäkkiä heittää kolmosta sieltä niin kulmapista. Et siinä mielessä se sellainen, jos aikaisemmin oli joten kun aloitit silloin Kangessa, niin selkeät roolit, niin se on hävinnyt kokonaan. No on sinänsä, että kyllähän niitä vielä piretään, että pysyy joku, varsinkin kun taktisia muutoksia tehdään, niin tietää vähän, että missä liikkuu, vaikka nykyään ne menee varmaan etukirjaimilla liikutellaan sillä lailla, että ei ole niin kuin numeroina. Niin. Mutta kyllä se on, ja sitten tosiaan näiden valmentajien määrä on lisääntynyt, ja siitä se on tuonut tätä hommaa. Siis jos sitten myös, jos miettii tätä, joka niin kuin tuomaria, tuomarit on kehittynyt todella paljon enemmän, on tullut kolmatta, tietysti oli meidänkin aikana kolme tuomaria, mutta niiden niin kuin pelejä analysoidaan ja ne kehittyy niin kuin
sehän kehittää koko peliä myös. Kyllä. Ja mä uskon, että pelaajienkin arvostus tuomareihin on lisääntynyt paljon enemmän, kun tietää, että nekin tekee enemmän duunia sen eteen. Mm. Silloin meidänkin aikana tiesi, näki, että joku tuomarit oli ehkä perehtynyt asiaan paljon paremmin. Mm. Kun sitten taas joku, joka tulee vaan hölkkää sinne ja viheltää, mitä sattuu. Syö sitä Donisia. Aikaisemmin sinulta ostettu Donisia niin, siinä. Niin. Mut kyllähän se on se muuttunut. Siis fysiikkaharjoittelu, sanotaan laji kuin laji, se on tullut siis sen tietämys siitä, miten keho toimii ja tullut tämä toiminnallinen harjoittelu. Teillä tietysti silloin Murre ja Atte varmaan oli jonkunnäköisiä suomikoriksen uraurtavia sillä puolella, koska mitä Aten kanssa juttelin, niin ei korist liikassa ylipäätänsä silloin 15 vuotta takaperin, niin se fysiikkaharjoittelu tosi, se oli lastenkengissä. Niin varmaan, se on varmaan ollut niin kaupunkikohtaista, niin. Että sitä aika vähän puhuttiin silloin kuitenkaan, että se on ollut vähän semmoinen, että kaikki on tämmöinen vähän ominen. Niin. Että jollain on voinut olla ihan hyvä, että sitä ei vaan niin kuin tiedetty, tai että ne on tehnyt kuitenkin, ja sitten toivomme fyysistä harjoittelukin on niin pitkäjänteistä duunia, että siinä ei pakosti niin kuin heti ekan kesän jälkeen, niin. ei pysty sanoa, että onko se oikein tehnyt sun kropalle vai eteen. Kyllä. Itse muistelen sitä, nyt jos puhutaan näitä ihan tämän hetken Suomen huippuja, tietysti Markkanen pelaa tuolla NBA:ssä. Millä silmällä olet itse kattonut? Oletko kerennyt seuraamaan Markkaseutteita Bullsin riveissä? No sen verran tätä klippejä tulee katseltua, että öitä en niin kuin, en eilisen matsi kyllä alkoi ysiltä, että niin. Se olisi voinut, mutta noita yleensä YouTubesta klippejä tulee katsottua varsinkin, jos menestyy, ja siis mehän ollaan siis Pekka Markkasen kanssa sisäkaan pelattu niin kuin vastakkain niin. Ja maajoukkueessa yhdessä, että se on niin kuin, sitä kautta heidän perhettä vähän tuntee, mutta kyllä se Lauri, se on, kyllä sen verran tulee katsottua ja kyllä se niin kuin on kyllä hieno, että se on Hannon jälkeen tuommoinen seuraava kyllä. Tämmöinen niin kuin start. Ja selkeästi nosti siis NBA:n kiinnostusta Suomessakin. Ei varmasti, ihan, koska kuitenkin on niin kuin voisi sanoa semmoinen profiilipelaaja, mitä seurataan ja että ei tarvitse kuin vähän mennä huonommin, niin tulee heti. Niin, se arvostus loppuu. Tämä on karua tämä. Kyllä. Mutta sanotaan, että kyllä ensimmäinen kesä, silloin kun Lauri Chicago meni ja ensimmäinen täys kesä siellä oli, niin en tiedä, mitä ne oli pojalle syöttänyt, mutta jumala, että harteet oli kuin ladovet sen jälkeen. Mutta se on siitä, se on päivittäistä ihan älytöntä. Sulla voi olla jopa 3 reenaajaa siellä. Kyllä. Jokainen omalle osa-alueelle. Ja niin. On siellä tietysti ruokailut, sun muut lisäravinteet niin. On tärkeässä osassa. Kyllä. Ei niitä Kyllä. Ei niitä samoja jauhoja täällä saako sieltä. Ei se. Pitäisikö meidän tilata samaa tevän? Niin, se on, sinne tein seniorijoukkueeseen, niin se on laitunut. Me voimme tulla heittäväksi takamiehiksi. Yhden kesän reinaa tuossa omalla autotallin. Mitä olit sanomassa? Että kyllähän sen näkyy kuka vaan niin kuin eurooppalainen pelaaja, kun lähtee. Kyllä. Niin se on ensimmäisen yleensä kesän tai vuoden jälkeen, niin kuin, se on, niin kuin, on niin kuin lihasmassa kasvanut, taidot niin kuin, monessa suhteessa niin kuin, parantuneet ja just se kokonaisuus on tehty niin kuin valmiiksi paketiksi. Niin kuin nyt näkee meidän omia junnuja, niin kuin siis sekä seurassa sekä maajoukkojen niin kuin junnuja. Ne on tuossa 4, 15, 16, ennen kuin ne on täysikäisiä, niin ne on jo aika hyvässä paketissa. Kyllä. Sieltä nousee nyt koko ajan. Et se on niin kuin hieno nähdä, että ne menee just siinä kehityksessä, missä pitää, eikä Suomi ole hirveästi niin kuin missään jäljessä. Missä tilassa ylipäätänsä Suomen koripallo tällä hetkellä on? Ootko tarkemmin, miten itse arvioisit sitä, että missä jamassa tämän hetken Suomen koripallo on? No tietysti tämä korona on tuonut paljon vaikeuksia, ne vaikeudet ei näy nyt, ne tulee näkyy 5 vuoden sisällä. Että moni sinnittelee, kun pakko sinnitellä, niin käytetään nekin kaikki varat, mitä pystyy, niin kuin taloudelliset. Niin kuin varsinkin niin kuin näissä edustusjoukkueissa, junnuissahan kaikki lapset kärsii ihan älyttömästi, kaikki yli 12-vuotiaat, jotka ei saa reenata ja pelata. Ja sen näkee ihan tässä niin kuin päivittäisessä tekemisessä, kun tapaa jonkun tai näkee, niin ne on niin kuin jo henkisesti, moni varmaan lopettaa, tai sitten vaikka ne aloittaisikin, niin se on tosi
sillä samalla tasolla, millä ne on tottunut menee. Ne reenaa, mutta se ei ole sama. Ne ei pysty vertaamaan itsensä mihinkään valtakunnallisesti muihin samanikäisiin. Se on niinku tosi ikävää, että kyllä niinku toi lastenurheilu on niinku tosi syvällä jamassa. On. Ja siis tietysti tämä korona, ei pelkästään koripalloa, mutta siis kaikkia muitakin lajeja on rokottanut todella paljon. Kyllä. Jos katsotaan tilastoja, niin siellä on todella iso dropout prosentti. Siis voi sanoa, että niin kuin sanoit, 5 vuoden päästä me ollaan viisaampia, että miten tämä niinku runteli meitä. Niin, että varmasti joku menee nopeampaa, joku selviää ja joku... Kuinka se pystyy rakentamaan samanlaista semmoista niin kuin tehokasta harjoitussysteemiä ja tämmöistä, niin kuin, kyllä. Koska kyllä niin kuin meidän tulevaisuus on nuorissa aina. Niin. Minkä verran ylipäänsä koripallossa, tietysti se on hyvin paikkakuntakohtaista, siinä mielellään pitäisi, sanotaan, kun meillä ikäluokat on pienenemässä, meillä on syntyvyys, pientä Suomessa tällä hetkellä verrattuna esimerkiksi tästä, kun mennään vaikka 20 vuotta, 30 vuotta taaksepäin, niin syntyvyys oli ihan eri luokka. Mm-hmm. Ja mielellään pitäisi olla koripallossa mielellään sitä pituutta jonkin verran lähemmäs vaikka 2 metriä. Me ei ole tietysti välttämättä myös, mutta miten näet sen, että mistä meille löytyy niitä tulevaisuuden Lauri Markkasia tai muita Kyllä niitä ympäri Suomea valtakunnassa löytyy, että ne vaan, tietysti se on hyvä, että ne, jos et sä omasta kaupungista saisi tarpeeksi hyvää valmennusta, niin sitten on näitä Mäkelärinteen lukioita sun muita, missä on sitten huippuvalmennukset, mutta se aika nuorenahan se lapsi pitää lähteä sinne sitten, jos lukion alussakin moni ei ole ollenkaan valmis lähteä, että kyllä niitä syntyy, niitä pitäisi vaan saada koripallon pariin reenaa. Ja kyllä mä edelleen sanon monelle lapselle, että harrastakaa niin paljon vaan lajeja kuin pystytte ja kokeilette kaikkea. Että vaikka seurat monet haluaa sitouttaa ne ympäri vuodeksi, mutta silti. Ja kyllähän nämä kovat, mitkä niin kuin nuorena on kehittynyt sillä, että ne pärjää aika hyvin. Nehän usein pystyy pelaamaan montaa eri lajia, koska ne on fyysisesti niin hyviä. Mutta sitten kun itsekin muistaa nuorempana, että onneksi oli se nuori Suomi-meininki, että kaikkien piti pelata, mutta niin. En mä varmaan ennen 13-vuotiaista vai 12-vuotiaista, niin mä olin maksimissaan se minuutin 2 kentällä. Muuten täytyi juomapulloja. Niin. Että se pituus ja se uusi valmentaja ja se hype, mikä sitten lähti ja oma kehitys, niin toi mulle niin kuin sen nousujohto, että sitä ennen niin kuin oli aika monta vuotta siellä. Sen takia mä sanoinkin, että kotiin tullessa monesti oli tippa silmässä, että tämä homma loppuu, että enemmän se jalkapallona, se liberona olo siellä oli paljon kivempaa. Niin. Mutta siellähän se niin kuin aikaisemminkin vieraiden kanssa ollaan todettu, siis ne kaikki pihapelit ja se, että siellä niin kuin itkuu silmässä tullaan kotiin ja välillä otetaan turpaa ja välillä kavereiden kanssa kadulla vähän painitaakin jopa, niin se on se mankeli ja tietyllä tavalla se... mikä koulii sitä nuorta pelaajaa tai muuta. Että sieltä on vaan, kyse ei ole siitä, kuinka monta kertaa kaatuu, niin. Vaan kuinka monta kertaa nousee ylös. Juuri näin. Sehän se vahvistaa. Ja sen mä veikkaan, että tarvitaan edelleen Suomessakin tässä. Kyllä niitä pelaajia löytyy, että se vaan se valmennus pitää olla ja se nykypäivänä varmaan pitää olla tosi, niin kuin, kun puhutaan valmennuksesta, niin valmennus pitää olla hyvää. Siinä mä myös että ymmärretään niin kuin tämän psyyken puolen myös todella hyvin, koska me tullaan niin eri perheistä ja eri niin kuin kuitenkin tilanteista nuoretkin, että se voi auttaa niin kuin älyttömästi siihen, että kuinka lapsi kehittyy ja haluaa harjoitella myös, että jos osaa niin kuin ottaa oikein vastaan ja sanoa oikeat sanat niille. Että se on suuri osa tuota nuorten urheilua joka tapauksessa. Koska se on niin kuin, sit se vaan se ongelmat kertyy, mitä vanhemmaksi sä meet. Kyllä. Että jossain vaiheessa ne tulee kuitenkin niin kuin esille. Oma urasi siis päättyi silloin 11-12, eli kerkesi sitten 2 vuotta pelata. Sen jälkeen, katsotaan tuosta tilastojen valosta vielä, miten se menikään, niin te puhutaan ihan palturia. 10-11-12, jonka jälkeen urasi päättyi ja ikä oli siinä vaiheessa siis 37 ja nostettiin niin sanotusti
Pasi Riihelä numero 9 paita kattoon. Mikä, jos vähän klousataan, niin mikä tästä pelaajaurasta, tietysti tällä hetkellä olet vielä koripallossa mukana edelleenkin, mikä on se tästä hienosta urasta, mitkä jää päällimmäisenä mieleen? Kyllä siinä on varmaan ne määrätyt yksittäiset tapahtumat, mitkä niinku muistaa, mitä tässä käsiteltiin, ne mestaruudet, ehkä ne kapinvoitot, sitten se yhteisö, se juhliminen, sitten tietysti osittain niinku maajoukkojen uran nämä määrätyt asiat. Meillä on ollut siellä tosi hyviä pelejä, missä itsekin on pärjännyt. Ja sitten jos toi Magic vuosi, se oli semmoinen kanssa semmoinen, missä ei sitä pysty niinku unohtamaan. Jotenkin se nuoruuskin tulee aina mieleen siitä, koska se on niinku se pohja, miten tämä on lähtenyt. Ilman niinku isän pakottamista ja vientiä tuonne toisella puolella kaupunkia jonkun tyyppien kanssa joutuu reenaan, joka haukkuu ja potkii sua, niin ei se ole ei, mutta niin. Nuorena, mitä sä mietit? Niinpä. Mutta se on niinku, kyllä mä sanon, että itselläkin kuitenkin kaveripiirissä on ollut monenlaista tyyppistä huippujätkää ja joku on ollut ongelmissa, joku ei, ja porukassa ongelmissa, joskus ei. Kyllä niinku urheilu on mut monesti pelastanut monelta tilalta. Mutta kyllä se niinku huomaa tälle nyt 46 mittarissa, niin kyllä se niinku tuo pääkopassa vielä semmoinen pieni Pasi aina välillä pelottelee tulla esiin, että se on hyvä pitää itsensä kiireellisenä. Ja pitäisi reenata enemmän, että kyllä se niinku välillä tulee semmoisia huippu hyviä jaksoja, että tekee mieli tehdä, mutta sitten ikä tietysti antaa sitten nopeasti voi olla kuin pieni venähdys tai revähdys ja tai joku muu sitten tulee eteen, että se jää taukoon ja sitten nopeasti taukoonkin puoli vuotta. Tällä hetkellä toimit siis sähköalan yrittäjänä ja olet siis Namikan hallituksen jäsen myös. Kyllä. Ja tietysti edustusjoukkue tällä hetkellä pelaa siis ykköstivaria ja muuta. Oletko tällä hetkellä juniorivalmennuksessa mukana tuolla vai pitääkö yrittäjän kiireet niin kiireisenä, että ei kerkeä? Joo, töitä varmaan olisi, jos haluaisin, mutta ei vaan pysty. Perhe ja yrittäminen pitää kyllä niin kiireellisenä, että aina jos on mahdollisuutta niin kuin osallistua johonkin tapahtumiin, sun muuta auttaa. Mutta se on välillä sitten sama niin kuin edustuksen pelejä välillä katsoa, että nyt on kiva seurata, mutta mieluummin mä seuraan ehkä kotona, että se aika tunteisiin vetää välillä. Ja kerkisit olla myös valmentajana. Joo, pienen hetken, joo, kyllä, yhden kauden, kun mä siinä olin siellä Divari P:ssä. Että kyllähän se vaatisi aikaa. Sehän itselläkin, oikeastaan mä olisin päässyt huippuvalmentajatutkintoa tekeenkin. Joo. Mutta siinä ei ollut, ehkä siihen tutkintoon olisi ollut aika, mutta sitten itse siihen valmentamiseen. Ja sitten täällä kuitenkin puitteet on, mitkä on, niin sitten olisi kuitenkin joku komennus ollut jonkin muualle, jos sä meinasit sillä niinku elantoa tehdä. Niin, kyllä. Että se on niinku, se ei tässä vaiheessa niinku itsellä ole edes niinku missään niinku mielessä, että lähtisi sitä, että ehkä joskus tulevaisuudessa. Sitä ei tiedä, että sehän ei näy, että tietysti tässä jää, vaikka seuraisi kuinka paljon koripalloa, tässä jää niin kuin jälkeen aika pahasti. Niin. Mutta onhan se perustieto aina. Niin se on ja se. Vaikka laji menee eteenpäin, niin kyllähän se tietenkin on tässä 20 vuoden aikana, mitä kerkesit pelata, niin melkein 20 vuotta, ei sitä kukaan vie pois. Ei. Sitä ei opita mitään mistään. Ei sitä ei opita HV-tietä, voi sanoa. Ja se on siis, kyllä tuossa kun mä valmensinkin, niin kyllä noi nuoret pojat vähän pyörittelee päätä, jos mä vien jotain vanhoja juttuja sinne. Että ei tollaista saa tehdä. Toi on kielletty. Että niin, se voi nykyään olla, mutta kokeilkaa. Niin, kyllä. Katsotaan, miten Pasin käy, löydetäänkö hänet mahdollisesti tulevaisuudessa sitten penkin takaa. Kaikki on mahdollista. Onhan se kiva. Kyllähän se
kyllä mulla on oma näkemys siihen lajiin kuitenkin aina, niin kuin monella pelaajalla on, mikä on niin kuin hienoa, että sitten ne antaa sitä ulos, ja kyllähän me tarvitaan valmentajan lisää. Kyllä. Et varsinkin tämmöisen kaupungin, missä ei ole, vaikka historiaakin on koripallossa pitkä, mutta ei taas niin kuin huipputasolla niin paljon. Ja vanhat pelaajat, meilläkin on 3 seuraa täällä, niin se on niin kuin naurettavaa semmoista, että johonkin riittää valmentajat, johon riittää pelaajat. Että kyllä niin kuin ollaan tässä pari vuotta yrittänyt yhteistyötä ja yrittää lyödä nämä hanskat tai siis yhteen, niin, että saataisiin niin kuin toimii tämä, mutta eikä voi sanoa, että mikään niin kuin vanhat asiat enää niin kuin on edes esteenä, kun yleensä mennään siihen, että joku vanhat karjut, jotka niin kuin kyllä ei tule toimeen keskenään. Sitä kautta on syntynyt niin syvät juoksuhaudat, niin, että sitä, että mutta se ei ole tällä hetkellä niin kuin Namika eikä Silsä ja Kätsinkä mun mielestä. Niin kuin, että se on enemmänkin tämä näkemys ehkä tulevasta ja sitten valmentajien erilaisuudet, ja sitten kun on tehty jo muutama vuosi jotain juttua, niin kuin, että sitä on vaikea niin kuin antaa mennä ja lähteä tuohon, mutta kyllähän kaikkien pitäisi ymmärtää, että lasten eteenhän tätä tehdään. Niin, ei tässä niin kuin kukaan tarvitse, tai eikä saakka lasten mukana mitään isoa kruunua, paitsi ehkä joku itse saa sen sitten itselleen tuntee. Niin. Itsellä on erilainen tilanne aina miettiä näitä asioita, kun on niin kuin voisi sanoa, että on menestynyt. Niin. Että ei tarvi hirveästi enää siis koripallon saralla. Niin kuin. Kyllä. Mutta toivottavasti tämä viedään eteenpäin rauhallisesti ja mennään eteenpäin ja katsotaan, että mitä niin kuin tuleman pitää. Että kyllähän täällä on puitteet mun mielestä kohtalaisen hyvät ja on vanhoja pelaajia, jotka valmentaa ja kouluissa ollaan tosi myötämielisiä koriksen suhteen myös. Se on kuitenkin maailmanlaajuinen laji ja iso laji, että kyllähän sitä niin kuin olisi hyvä niin kuin pitää yllä. Kyllä. Hyvä. 1,5 tuntia meillä tässä nyt mennyt, niin tuossa edellisen jakson vieraina olivat siis jääpalloilijat Tytti Segerman ja Susanna. He kysyivät seuraavaa, että kuinka paljon tulee metreissä tai kilometreissä niin korispelaajalla ottelun aikana matkaa? Paljon siinä tulee yhteensä? Sehän riippuu niin paljon pelaajasta ja siitä, että isot miehet juoksevat vielä. No vaikea sanoa, juoksee enemmän, kyllä takamiehetkin se ryntäilee ja monta kertaa edes takaisin 28 metriä pitkä kenttä. Joskus meillä oli sykemittarit jossain vaiheessa. Siitä on, olisiko se silloin mestaruuksien jälkeen tarvittiin alkaa tekemään vähän tarkempia analyysejä noista. Mä itsellä oli niin kuin kärkipäässä, mä muista. Tietysti kun pelaa täydet minuutit, niin, ja se olisi vielä jatkoajat sun muut, mutta kyllä se yli 10 kilsaa menee kuitenkin. 10 kilometriä? Joo. Kyllä se on hirveä määrä. 40 minuuttia aikana 10 kilometriä. Niin. Voiko se olla mahdollista? Ei. Mutta siis hirveä määrä se oli. No, se oli semmoista, tietysti se ei varmaan ota niin tarkasti. Mä en tiedä, minkälainen askelmittari sulla pitäisi olla kengässä. Joku, niitähän nykyään on. Niin. Mutta jos se katsoo, kun siinähän tulee paljon nykiviä liikkeitä, niinpä. Niin se ottaa metri. Niinpä. Sä menet niinku tälläitä. Niinpä. Mutta se oli yllättävä. Joo. Sama niinku noi niinku muutenkin noi tosi myöhään, mutta tässä niinku huomasi tämän Suomen niinku kehityksen. Niin. Jos nopeasti palaa siihen niinku nuorempaan ja noita maajoukkueuraa, kun me mentiin johonkin Amerikkaan pelaamaan, niin me hävittiin niinku ihan pystyy, siis 100 pistettä jollakin niin yliopistojoukkueelle, maajoukkueella. Siis ihan käsi, nykyään pystyisi pelaamaan varmaan aika siis hyviä matseja ja voittaa niitä, ja niin kuin ihan varmasti voittaisi sun muuta, mutta siis kun mä olin kaikenlaisen mukaan, meillä oli Ruotsi, Suomi 6-6 maajoukkuepelaaja, käytiin pelaamassa noita, ja silloin tuli turpaa ihan niin kuin 20 vuotta sitten. Että niin paljon on kehittynyt täällä niin kuin meillä. Tietysti nekin ja niin just näissä kaikissa testeissä ja näissä niin kuin hapeuttokykyissä näitä, niin alettiin täälläkin ottaa vasta niin kuin 2005-2010 välillä oli enemmän niin kuin kaikkia niin kuin laitteita, millä pystyi niin kuin katsoa näitä asioita. Kyllä. Ja olihan se siis mielenkiintoista, sehän on sellaista tietoa, mutta tietysti itse sillä ei tee oikeastaan mitään. Niin. Että oman sydämen mukaan, mitä kestää, niin mennään. Eli olin. Mutta sinullekin kuitenkin näitä maaotteluita siis tuli yhteensä siis 89, jos lasketaan nämä kaikki siis juniori. On varmasti. Jossain vaiheessa taisi olla joku 6-70 välissä olla niin kuin näitä
Aikuisten niin. Otteluita. Aikuisten otteluita siis basket.fi mukaan 66. Joo. Paljonhan meillä oli silloin, kun niitähän pelattiin myös epävirallisia, että meillä oli yksi virallinen matsi, sitten yksi ja kaksi epävirallinen matsi, okay. Niin kuin Venäjäkin vastaan niin, pelattiin. Niin, niin. Niitähän ei se yleensä itselläkin muistaa sillä lailla, että paremmin peli meni epävirallisissa matseissa. mutta on siinä tahkottu niitäkin. Joo. Toinen kysymys, mitä naiset kysyvät, liittyy siihen, että paljon korispelaaja ylipäänsä keskimäärin, niin paljon se niin kuin ponnistus on? No sehän on aika paljon pitäisi olla. Sanotaan, että paljon jollain huipuilla niin kuin ylipäänsä. No se on tosi vaikea sanoa, että ponnistuksesta ihan yleensä otetaan tasajalkaa. Niin. Ja ihan vauhdittaa ihan, että se lähdetään kyllä siitä. Mulla itsekin on joskus ollut sellaisessa anturimatolla, missä niin kuin tasajalka. Ja joo. Sitten mä oon aika monta kertaa senkin tehnyt. En muista, että olisiko aika vähän se kuitenkin oli verrattuna moneen muuhun. Joo. Että olisiko se ollut kuin 40-45 sentin välissä. Joo. Ollut se. Tai 35-45 sentin välissä se oma ponnistusvoima ihan tasajalkaa paikalta. Mutta sitten semmoista on vaikea mitata vauhdin kanssa ja yhdellä jalalla hyppyä. Että se on mulla ollut aina tosi vahva. Että en ihan Jordanin lailla niin kuin vapariviivalta, mutta niin kuin semmoinen 20 senttiä vapariviivalta on päässyt donkkaan. Sinänsä niin kuin, ja sama niin kuin jos ottaa vauhdin kanssa se hyppy, että mulla on ollut enemmän, se ei ole niin kuin ollut sellaista räjähtävää voimaa, että se on ollut enemmän kimmosaa voimaa, että se täytyy olla vauhti, millä on niin kuin itse vienyt eteenpäin. Mutta kyllä siis on nähnyt, että niitä on ollut tosi kovia jätkiä hyppää, joku on hypännyt 80 senttiäkin. Ihan käsittämätöntä. Se on kyllä aika kova. Siis se ei niinku usko, kun sä näet sen. Ihan oikeesti. Se on niinku ihan, että sitä paikalta lähtee vetää. Se on ihan kyllä niin kuin Pietari. Mm. Mutta sitten taas ne harvemmin on mitä isoja miehiä. Niinpä. Joo, ei siinä kyllä, sanotaan, että joku, siinä kun alkaa joku 2 metriäkin jolle pituutta, niin se ei nimittäin ihan kepanteriin. Mutta toi on vaan yksi semmoinen tilastofakta, että juttu mittaus, koska me ei ikinä hypätä paikalta. Aloitushyppykin otetaan aina askeleen kanssa. Että se on niin kuin sinänsä, kyllä me ollaan niitäkin mitattu. Siitä ihan huvin vuoksi, en mä muista, kuinka ne on mennyt, mutta kyllähän on samaa joukkueen leirissä yleensä tulee aika paljon kaikkia testejä aina olla, koska niitä sitten seurataan, että missä kunnossa kaveri tulee ja lähtee tekee, että mikä on tietysti hemmetin hyvä, koska sitten sä tuot sen saman tiedon sitten omaan seuraan tai näytät, kun sä itselläkin oli aina, kun kävi leirillä tai tuo, niin tuntuu, että tulee niin kovalla itseluottamuksella takaisin. Ja vaikka sä et olisi tehnyt muuta kuin vähän siellä, tai se reenannut, mutta et ole tehnyt mitään ihmeellistä, niin sä oot niin kuin tosi kovassa kunnossa. Näin se vaan menee. Pääkopasta paljon kiinni. On se. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, niin ylipäänsä koripallossa, tietysti kun itse on hyvin läheltä, kun näitä tuotantoja tehdään, niin 3 vuotta seuraan lähellä se korisliiga. Kyllä. Niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, siellä pitää olla aika kukkopoikana, tiedätkö, niin mentaalisesti kuin fyysisesti tosi äijä, jos siellä meinaa niin korijalla kuin mistä tahansa muulla. Pärjäähän siellä surfaatelussa. No. Ihan oikeasti pärjää siellä. Käydä välillä, jos itselleenkin kun jalka tullut perässä, niin juoksee siellä kentällä reunalla päästä päähän. Pistää palloa ilmaan. Niin. Mut sanotaan, jos sitten kun mennään ihan huipulle, niin kyllä. Niin. Kyllä siellä aika äijä alfa-uros pitää kyllä olla, jos se mennään niin päälle. Se on vaan kylmä pakko. Kova touhu huipulla. On, mutta hieno laji. On siis ehdottomasti kyllä. Niin tykkään seurata kyllä. Niin ja sitten se pystyy kuitenkin sitten tälleen kesälläkin, kun tulee nämä kesät ja minkälaiset kesät tulee. Että ei ole räntäsaretta, mutta pystyisi niin kuin, ulkona niin heittelemään. Ja kyllä se on lisääntynyt, koska tietysti kunnakin tekee enemmän erilaisia harrastemahdollisuuksia paljon. Ja kyllä koris edelleen on siellä mukana. On. Sieltähän se lähtee, aina ne kiinnostukset. Kyllä. Hyvä. Seuraavan jakson vieras meillä on ratamoottoripyöräilijä Niki Tuuli. No niin. Minkälaisen kysymyksen haluaisit heittää Nikille? Voisi kysyä tässä vähän samanlaisesta, että
minkälaista G-voimista puhutaan, kun vetää tota kurvista ja nousee ylös ja painaa, menee taas läppä täysillä eteenpäin. Että se on aika, se on tietysti formuloissa aika useassa näkee niitä mittareita sun muuta. Jos ratapyöräily on jonkin verran seurannut, mutta niitä harvemmin näkyy niin kuin niissä, että pystyykö niitä, onko ne mitannut niitä jollain. Tai varmasti aika kovissa mennään kuitenkin lukemissa. Ja sitten tota, annetaan, mennään sillä yhdellä. Mennään, ettei tule liian vaikeaksi. Hyvä. Runsas puolitoista tuntia meillä on Pasikaan mennyt. Ollaan puhuttu koriksesta, koriksen harjoittelusta ja tietysti Pasin urasta. Toivottavasti olette viihtyneet kanssamme. Myös Pasi täällä meidän studiolla. Toivottavasti olet viihtynyt. Hyvin. Täällä on mennyt saman verran, kun istuisi loukkaantuneen penkin päässä pelimatsin ajalla. Teitä katso tuomaria sen edessä. Ja mutta ei, hyvin meillä on mennyt. Pääsin kentällä. Hyvä. Kiitoksia. Tämä oli siis jäähyboksi numero 14. Olihan se 14. Hyvä. Jäähyboksi 14. Vieraan siis koripalloilija, ex-koripalloilija Pasi Riihelä. Kiitoksia Riihelä. Kiitoksia tästä lähetyksestä. Kiitoksia. Kiitos.